Jas, onko tänään Sveitsi kurkula? Vittu. Oli pakko heittää legendaarinen. Hei, Suomen 7. peli ja viimeinen lohkopeli jälkeen kun MM-kisoissa vaan 2026. Sveitsi vastassa. Mun mielestä kisojen kovin joukko tähän asti pelillisesti. Ehkä meidän lisäksi jopa, joten tässä voi olla. Nyt mitataan ensimmäistä kertaa meidän taso. Tämän live-yhteistyökumppaneina toimii IHF. Ootteko tsekannut IHFn fantasy-appia jo? Sinne voitte tehdä joka päivä teidän linarin. Tää on ilmasta pelata ja teillä on chanssi voittaa palkintoja. Nyt just playoffeissa alkaa uusi liiga, jossa voittaja saa palkintoja. Eli hei, vielä aikahyppä messiin, se on ilmasta pelata. Messissä myös NC Sports sekä Logitech G. Ja tällä hetkellä Logitechin sivuilta löydätte Logitech G Playdays-tarjouksia. Siellä on jopa tarjouksia -40% ja Easy for Eki-koodilla saatte -5% siihen kaikkien tarjousten lisäksi. Se on myös mulle vähän kotiin päin. Messissä myös Power. Ja ootko tsekannut Powerin Scepter-mallistoa? Siellä on linkki deskissä. Mulla on itsellä Power Scepterin kone. Toiminut superhyvin pyörittää näitä livejä, toimii päivittäisessä käytössä editointia ja kaikkea tämmöiseen. Mukana myös HB Promotion, jota katsoo merchi pyörii. Hei, onko Suomi tässä turnauksessa jopa voittamaton? Kavo. Mukana myös Red Bull. Red Bull antaa siivet. Mun merchi sekä kaikki liven yhteistyökumppaneet tarjoukset löydät streamin deskistä. Morjesta! Mitä jengille kuuluu? Hei, tätä ollaan odotettu. Me ollaan 6 peliä katsottu sitä kitumista, sitä Suomen dominointia. Ei yhtään jännittävää peliä tähän asti. Britannia, Unkari vastaan, mutta nyt on Sveitsi. Ja mä en tiedä mikä chatilla on meininki, mutta mulla on vieläkin sykkeet korkealla sitä Sveitsin vastaan siitä olympiapelistä. Tää on ihan kiva tämmönen lohkon päätös. Ja mä oikeasti vannon joka ikinen kerta, kun mä aloitan mun kisastudiot, mulla on Pendo tässä mun ruudulla. Moro kaikille! Joo, kello oli lähtenyt käyntiin, mä otin sen takaisin. Kattokaa mitä mä sain synttärilahjaksi Oonalta. Ai että, tämmönen Suomi-leijona. Sillä on tämmönen lätkämailla tossa. Hei, tulosveikkauksia. Onks mä vähän antisuomalainen? Me hävitään tänään. Me hävitään 4-3 tänään. Siinä mun fiilis. Eka kerta mä veikkaan häviä Suomi. Mä luulen, että me hävitään tänään, mutta lohko. Ei tarvii vielä Sveitsin kotikisat. Ne tulee nälkäisesti ottaa se vähän turhan lohkovoiton tähän ja me hoidetaan playoffeissa sitten. Mutta tää on jännä, kun tässä on lohkon selkeästi 2 parasta jengiä. USA ei ole pystynyt haastamaan oikein yhtään. USA kuitenkin loppujen lopuksi pääsi pudotuspeleihin. Se tulee olemaan muuten jännä. USA vastaan Kanada, jumalauta, playoffien eka kierros. Meillä tulee voitolla Ruotsi vastaan puolivälierässä ja häviöllä toi Tsekki. Eli mun mielestä puolivälierä vastus ihan sama. Noista 2. Mä en tiedä, kumman te haluaisitte vastaan mieluummin, Ruotsi vai Tsekki, chatti. Mun mielestä Ruotsi on pelannut vähän paremmin parhaimmillaan, mutta sitten Ruotsi on pelannut myös huonoimmillaan ja sitten huonommin. Eli en tiedä, ehkä Ruotsilla on pikkasen enemmän potentiaalia siinä jengissä. Mä haluaisin sanoa itse. Jengi haluaa pelaa Ruotsia vastaan. Niin tässä on nyt se iso juttu, että voitolla me vältetään Kanada semifinaalissa ja laitetaan Sveitsi ja Kanada pelaa keskenään välierässä, koska mun mielestä tässä turnauksessa on 3 nyt päämaata, jotka mun mielestä pelaa sillä tasolla, että voi voittaa tämän turnauksen. Sveitsi, Suomi ja Kanada. Alright, jos me saadaan 2 näistä, voitetaan tänään ja saadaan Sveitsi ja Kanada pelaa semifinaalissa vastakkain. Se ihan sikan, että meidän pitäisi sitten finaalissa voittaa vaan toinen näistä, eikä se mene sitten toista ja finaalissa toista. Tiedätkö? Ei se näissä turnauksissa mene sillä, että aina pitää voittaa kaikki. Ne on paras yhdessä turnauksessa. Ne on tärkeitä, että matchupit osuu. Suomi vie joka matsin turnauksessa. Come on, Kiitos Konsasta. Come on, Lusader. Iso kiitos 2 eurosta. Suomi vie joka matsin tässä turnauksessa. Onko voittamaton Suomi? Toivotaan näin. Joo, mielenkiintoista nähdä tänään. Ei siis edelleen, tää on paras alkusarja, mitä mä oon Suomella nähnyt ikinä MM-kisoissa. Tähän asti. Mutta siis tänään ollaan fiksumpia kaiken osalta. Mä laitan itselle tämän lähetyksen tähän peli valmiiksi. Alright. Mistä vetät Pennasella kädet taskussa? Otetaanko taas? Mä voin taas ottaa Mä lahjoitan taas 5 kanavajäsenyt teille YouTubessa, jos Pendolle ei ole kädet taskussa silloin ekaa kertaa, kun se tulee siellä, tai silloin kun se tulee siellä coach-esittely. Ihan varmasti jo. Ekin Fantasy. Mulla oli 46 pistettä. Kaikki mun pelaajat pelasi jo.
En mä edes muista, mulla oli 3 latvialaista ja mulla oli 2 jenkkiä, Tatsukkia ja Folkkia. Sitten mulla oli se norjalainen, Nygardi, paino voittomaali. Mitäs täällä on jengi kirjoitellut? Katsotaan vähän. Ruotsi mieluummin. Jengi haluaa Ruotsi, ihan sama. Jos sekin skidis tulee sentteri, niin olisiko lempinimi Tammenhyys? Mitä? Tammenhyys, toi oli kyllä ensimmäinen. Sveitsi ei ota meitä tosissaan, niillä on Berra maalissa. Eikä oo. What? Onko oikeasti Berra maalissa? Jos on Berra maalissa, niin se meinaa, että Genoni on jotenkin loukkaantunut tai jotain. Eihän se nyt muuten niinku se Berra siellä olisi. Sveitsillä on Berra maalissa! Chatti, mitä? Miksi Genoni ei maalissa? Hei, mikä juttu tää on? Berra on pelannut 1 pelin tässä turnauksessa Britanniaa vastaan. Mikä juttu tää on? Mun mielestä Genoni on ihan sairas. Miksi Genoni ei myöhäistä onnettelut? Iso kiitos. Jos haluat voittaa maailmanmestaruuden, pitää voittaa kaikki. Ei, toi on niin väärin. Ei missään nimessä. Ei missään nimessä. Siis ajatuksen tasolla silleen joo, mutta sillä on niin paljon merkitystä, että pitääkö sun voittaa vaikka tässä turnauksessa, playoffeissa, molemmat Kanada tai Sveitsi, tai pelkästään jompikumpi. Siis kaikki sen ymmärtää. Sulla on paljon helpompi voittaa 1 peli kuin 2 peliä, käytännössä. Tää on paras yhdestä turnaus. Paras joukkue ei aina voita paras yhdestä turnauksia. Ne voittaa ne Stanley Cupit, ne voittaa ne paras 7 sarjat, mutta ei paras yhdestä. Tiedäks? Mä en oo sitä mieltä, että paras siis aina pitää voittaa, tiedäks? Se on niin paljon matchupeista kiinni. Aika jännä kyllä tuon Berra. Eiks Berra ole ex-NHL-veska? On sama Berra joo, mutta 39-vuotias. Se Genoni on mun mielestä Euroopan niin kuin ihan top-veska. Mä oletan, että siellä on nyt Berralla on nyt joku juttu, että se ei pysty pelaamaan. Joku loukkaantuminen, joku juttu. Mutta tämähän on meidän etu, että hei Berra on maalissa. Vaihdanko tulosveikkaukseen jopa? Muista siis Genoni oli ihan sairas meitä vastaan olympialaisissakin. Ai Vaakanainen on back. Vieläkin naurattaa se Connor juttu. Vitsi Connor. Tänään pelataan Hertteliin taas. Katsotaan saadaanko sitä hyvää. Genoni on ollut ylijumala MM-kisoissa monta vuotta. Niin on. Siis Genoni on 2020-luvun paras maalivahti MM-kisoista. Aina ollut Sveitsi 1. Koska peli alkaa? Ihan kohta alkaa. Jos Berra maalisi 4-1 Suomella. Mutta mites meidän maalivahtipeli? Jenkkiä vastaan Annunen ihan sairas. Nyt nähdään sitten taas. Tää on niinku Annusen lopullinen chanssi naulaa se ykkösveskarikin paikka, hei. Noni hei. Hei, Pendo tulee nyt. Onks kädet taskus? Eka kapteenien kättely, sit tulee coachin kättely. Jos Pendolle kädet taskus, mä lahjoitan 5 kanavajäsenyt kanavalle. Kato, siellä on Sveitsikin coachilla. Miksi coachilla on kädet taskus? No en mä tiedä, mihin muualle ne laittaisi. Noniin, Sveitsin coachi, nyt tulee Pendo. Come on, Pendo. Pendo. Joo, siellä se on kädet taskussa joka kerta. Oni, is it time? Is it time? Is it time? Is it time? Is it? It is. Kyllä te tiedätte, missä meidän Pendolla on kädet. Se on 100 varma. Se on, jos toi olisi joku vedonlyöntikohde, niin toi olisi niinku ilmasta rahaa koko aika. Annunen vaihdetaan eka erän jälkeen. Aika kova statementti. Hei, vähän sytyttää jopa. Vähän sytyttää. Ei oo edelleen. Jenkkipelikin vähän sytytti. Ekakin peli vähän sytytti, mutta nyt on ihan eri. Mut hei. Toi Jokinen sanoi, ennen kuin avasin liven, niin Jokinenkin sanoi, että se ei olisi vaihtanut sitä YVtä. Mä sanoin ihan samaa viime pelissä. Miksi Barkova maali edes Helenius siellä pyörittää? Jännä nähdä, onko YV muuttunut nyt, vai onko se Helenius edelleen siellä? Alright, hei, mä sanoin, kun kiekko tippuu, niin voitte laittaa samaa, jos katsotte matsia. Kiekko tippuu NY, totta kai jos mä oon edessä, niin sitten tässä NY, ei vieläkään tipu. Ota se kiekko nyt tuomari siitä. Tosiaan, jos olette eka kertaa kisastudiossa, niin näette vaan mun reaktiot, chatin reaktiot, peliä ette valitettavasti nää.
näen näistä liveistä. TikTokissa näkee sitten jälkikäteen mun pelien reaktiot. Kiekko tippuu nyt. Suomi vastaa Sveitsi. Nyt nähdään niinku kuinka kovia me oikeasti ollaan. Mun mielestä Sveitsi on pelillisesti meidän lisäksi ollut tämän turnauksen paras joukkue. Sveitsin kotikisat. Let's go. Come on. Heti pitkänä. Ja Matinpalo. Matinpalolla on kyllä eniten pitkiä meidän siis tässä turnauksessa meidän joukkueelta. Siis ihan jäätävä määrä pitkää. Tulosveikkaus. Tulosveikkaus on 4. Otetaanko chatti pois? Okei, no mä voin ottaa chatin pois. Ehkä tähän peliin, kun tästä tulee vähän tiukempi. Niin chattia sit spoilaan. Voitte pitää mua fullscreenen. Sitten mä laitan chatia aina noilla tauoilla päällä. Eikä kukaan sitä chattia nyt lue tästä ruudulta peli aikanaan. Tiidadiidadi. Se kiekko jää, noin. Ja Annunen. Marje. Heti myllyy meidän päässä. Kyllä me nyt nähdään tää oman maalin puolustuskin, tai oman pään puolustuskin vähän paremmin. Se oli Jenkkejä vastaan, ei ollut mikään paras, vaikka voitettiin selkeästi, mutta Jenkit saa luotua paikkoja. Nyt on eri luokan jengi. Sveitsissä on ehkä niinku vaarallisinta se, että oi, ja saman tien. Siis Sveitsi tuli pelaa täällä. No niin, Penno, sit pitää herätä. Noni, hei, ei mitään. Se oli nopea. Joo! Eiköhän ekan mailla laita Sveitsille, sehän tuli kyllä aivan yhtäkkiä. Noniin, arvioidaan maali. Pitkä mylly Sveitsillä. Aika harmiton toimari ja hyvä ohjaus siitä. Oliko se Matinpalon mies, jolla Matinpalolta taisi hukkua toi keskusta vähän? Siinä oli Matinpalolla 2 sveitsiä puolustettava. Meillä ei toista pakkia näkynyt oikein tossa noin. Siellä on! Siinä ei kauaa muuten kestänyt. Huhhuhhuh. No, ei mitään. Chatin taas pois. Noniin, sit. Oliko eka peli Latvia-pelin lisäksi, missä vastustaja tekee ensimmäisen? Häviöllä olisi Tsekki vastas puolivälierässä ja kaiken järjen mukaan Kanada semifinaalissa. Hyvällä jalalla Helenius. Ja no, ja Mikke. Lähtee hakemaan. Bero oli ihan hukassa. Bero oli ihan liian syvällä, kun toi veto lähti, mutta ei uppo. Joo, Sveitsi tulee aika kovaa päällä. Jokinen sanoi sama. Siis Jenkitkin karvas meitä vastaan. Meillä oli pieniä ongelmia niitä vastaan. Avauspelaaminen muutenkin aina Suomen maajoukkueeksi isompia ongelmia. Mun mielestä. Se on näissä kisoissa ollut erinomaista. Ehkä miinus se jenkkipeli. Et vähän nyt huolettaa sitten. Kaikki on träpännyt meitä vastaan. Me ollaan aika avoimesti päästy avaa. Et nyt kun Sveitsi tulee vähän enemmän päälle, että miltä päästäänkö me kliinisesti pois tuolta alueelta. Annunen hoita. Joo, kyllä Sveitsi on tullut pelaamaan. Ollaan helisemässä. Kyllä Sveitsi on alkuun tullut paremmin. Katsotaan rauhassa. Tuo tunnelma on sairas tuolla. Jep, kyllä se on Keski-Euroopassa aina. Aina hyvä. Hetki pieni. Alright.
Björninen tärkeä puolustuspalautus, mutta Björninen hoitaa nää. Noin. Ja painettavaa ei lähetä peruuttele. Tullaan mekin päälle. Ja siellä yleisöhyppi. Toi antaa niin paljon oikeasti virtaa toi kotiyleisö Sveitsille. Terve. Kyllä se oli meilläkin kotikisoissa silloin, mä muistan. Onhan se selkeä etu. Sveitsillä on ollut kolme aika tasasta kenttää tässä turnauksessa. Aika sama kuin meillä. Et ne on saanut tosi laajat rintamat tehoi. Mutta Sveitsillä on sitten ehkä se ero, että siellä on niinku muutama, ja esimerkiksi Angrike tohon johtaa turnauksen pistepörssiin, vääntänyt ihan vähän niinku sairasta tehoa. Ui. Berra oli vähän hukas. Ja no, ja sit mennä. Manninen ja Pulju. Pulju! Ei ja ei. Vitsi oli Puljut hyvä haku. Siinä oli easy time lähellä. Ei mene siitä. Ai jumalauta! Niin, en mä ei. Aika sanaton. Me ei olla näin paljon huonompi kuin Sveitsi tällä hetkellä, mitä tää alku nyt on näyttänyt. Ei missään, siis ei olla. Ei olla. Vaikka on kuinka pelattu pieniä maita vastaan, niin nyt on vähän överi. Nyt on huono startti vaan. Pitää herää nyt hei tähän peliin, chat. Pitää herää. Se meni vähän helpohkosti ehkä, eikö? Jääger vetää räpylän kautta. Niin no, siis hyvät tontit pääsee vetämään, mutta on otettavissa. Ei mitään. 2-0 Sveitsi. Ihan kuin olympialaisissa. Onneksi nyt ei ole ihan yhtä stressi päällä, ei ole puolivälierä-matsi, mutta... Sveitsi on tullut pelaamaan. Samanlaista kuin olympialaisissa, jep. Jos menee vielä yksi tähän näin, varsinkin jos on helpompi maali, niin en tiedä meidän maalivahtitilanteesta, mutta katsotaan nyt rauhassa. Katsotaan rauhassa. Mä laitan Sveitsille tosta toisen maali. Hetki pieni. Noin. Huhhuh. Shokki alkuun, kylmä suihku. ...5-0 vedot Sveitsille. Kaikki momentum. Yleisö seisoo, yleisö hyppii. Ei kyllä tällä hetkellä, mutta... Myös synttäri on nyt. Iso kiitos. Pendolla joku Annunen fiksaatio. Ei, mutta siis... Ehkä se oli pieni yllätys, että Annunen lähti alustavasti ykkösenä tähän turnaukseen, mutta kyllä teidän täytyy hei chatti myöntää, että Annunen on ollut hyvä tämän turnauksen. Mutta kyllä tämä peli niin kuin... Ja sitten ehkä se ongelma tässä nyt on se, että Annunen pelannut Saksan, Latvian, USAn ja nyt Sveitsin, kaikki nämä vähänkään paremmat maat. Eikö Korppari pelannut siis Unkarin ja Britannian? Niin voiko sä enää laittaa Korppariin sisään vaikka niinku puolivälierää, jos Annunen paskoo housuu tänään ja oottaa niinku mitään? Kun Annunen on pelannut kaikki nämä vähänkään haastavammat pelit.
Mutta ei nyt lähetä hei annusta vielä. Peli pelattu 6 minuuttia. 0 tauluun loppupelissä. Ja yleensä fanit on hiljaa. Fanit on hiljaa sen jälkeen. Mä haluan kyllä tietää, siis, jos chatti tietää, miksi toi Berra pelaa, niin sanokaa ihmeessä, että mulla on mennyt ihan ohi, että miksi Berra on maalissa. Hyvä pulju, hyvällä muuvilla. Ai että mikä luistelu. Hyvä haku. Pulju on tullut freshili alalla. Meinas painaa jo yhden maalin sit 2-1. Nyt on hyvä vaihto menossa. Rääty Pulju Manninen. Mä tykkään tästä ketjusta. Ja Pulju. Hienolla paineella. Just näin. Aktiivista peliä. Tykkää ettei peruutella. Ja viiva. Loistava kuti Vaakanaiselta. Ihan päässyt Manninen. Hienoa. Nyt on hyvä pylly. Tuo Berra, mä oon huomannut, että ihan ekat 7 minuuttia. Hukannut tosi paljon kiekkoja, varsinkin viivassa. Jotenkin koko ajan etsii, tulee veto, vähän hahmottaa myöhässä. Kyllä me Berralle tullaan maaleja tekemään tänään. Barkov. Siis, ja nyt, sanokaa chatti mitä vaan, niin Barkovista tarvitaan enemmän tänään. Niin nää on nyt ne pelit, missä niinku Barkovi, Granlund ja näitä pitää olla niinku niitä kentän parhaat pelaajia. Ei riitä se vaan niinku mukana menevinen. Alright, mutta se oli hyvä vaihto, hei. Se oli hyvä vaihto. Power break. Hei, nyt mä kysyn tässä vaiheessa toi chatti, että laitaks mä chatin koko ajan tähän ruudulle? Mä en tiedä kuinka moni, mä tiedän, että jos te katsotte jos teillä vaikka katsotte koneelta 2 näyttöä, niin se saattaa häiritä, jos te laitatte munkaan samaan, mutta mä laitan kyselyyn. Chatti ruudulle pelin aikana, kyllä vai ei? Siellä on äänestys nyt. Ei väliä, en seuraa ruutua kuitenkaan. Niin, se justiin. Sitten kun on kisa tai peli käynnissä, niin tarviiks niinku... Eiks mua vähän katsota maalin jälkeen sitten? Katsotaan. Ei kun täällä on nyt spoilereita. Ohuh. Ai Tsekki johtaa 1-0. Okei. No hei, jos Tsekki voittaa Kanadaan, niin sitä meillä tulee Norja vastaan. Siitä mä en niinku miettinyt todennäköiseksi, mutta periaatteessa Tsekillähän on enemmän panosta siihen matsiin. Että it is possible. Eki on ykkösnäytöllä. Okei, no mut siis 40% sanoi, että ei, niin mä otan sit, joo, en mä sit pidä. Jos noin moni kattoo sillä, joo, en mä sit pidä. Kyllä se chatissa, kun jengillä tulee eri aikaan, niin jos te oikeasti sillä, että se ruutu on näkyvissä teillä, kun peli on käynnissä, niin sit se kyllä spoilaa. Jos katsotte samassa meikan kanssa. Noni. Mä laitan se sit aina noilla tauoilla. Alright. Vittu, se oli sveitsiläinen vapaa maali. Olipa tilaa Sveitsin pakilla. Onneksi se lähtenyt itse nostaa. Oli aika hätäinen syöttö. Mutta jos Sveitsi on kyllä niinku... Kyllä mä sanon, että Sveitsi jossain vaiheessa ansaitsee se MM-kulla. Monta kertaa. Eikö ne 3 kertaa hävinnyt finaalissa? Ollut nyt varmaan niinku 10 vuotta oikeasti hyvä näissä kisoissa. Ja se on ihan jäätävä etu, että ne saa joka vuosi tosi samanlaisen joukkueen. Niillä tulee aina noi NHL-äijät, kun ne pystyy. Sama runko. Niillä on varmaan niin hiottu se pelitapa. Se on ihan eri kuin muilla maajoukkueilla.
Suomi, Ruotsi, Saksa, jenkit. Meillä kaikilla vaihtuu jengit tosi paljon per vuosi. Musta tuntuu, että Sveitsillä vaihtuu niinku tosi minimaalisesti. Se on tietynlainen etu. Nyt on hyvän näköistä Matin puolella. Vähän. Hei, mitä ihme? Oliks toi Lehtonen? Miksei Lehtonen jos mennyt kiekolle? Mitä helvettiä? Anta vaan Sveitsin pelaajalle kiekko. Mitä tekee Lehtonen? Ihan käsittämätön. Sveitsi saa ihan ilmaiseksi tän kiekon. Siis jos tästä soi, niin... Älä viitti! Noniin. Näytettäisikö uudestaan toi Mikko Lehtosen keskialue? Mitä tossa tapahtui? Siis ei herran jumala. Aivan ilmanen mylly Sveitsille. Meinaa pomppia sieltä maalia. Siis. Peli on aivan sekaisin, jep. Ja suuri osa pelaa Sveitsin liigaa. Niin moni pelaa joo, mutta siis samalla lailla NHL, että Maier, Hischer, Josini. On ollut monesti näissä kisoissa. Noniin. Jos köypi saada vähän pidempi. Lisää niitä vaihtoja, mitä meidän kolmoskentällä oli. Manninen, Räty, Puulio. Nyt ne on taas kentällä. Tarvitaan samanlaisia pitkiä pyörityksiä. Ei sitä jaksa pyöriä koko ajan kommissa. On paljon raskaampaakin pitkä syöksy, kun siihen lähtee. Meillä on kyllä hyvin ollut noi aloitukset tässä näin. Meillä oli ihan hullu aloitusprosentti tossa ainakin pari pelistä vielä. Oletan, että on edelleen. Se on pitkä. Joo. Mikä oli tulosveikkaus? Mä sanoin 4-3 Sveitsi. Sveitsi tämän päivän patsista. Tulosveikkauksen osalta niin alku oli aika osuva. Pikkasen nopeampi peli kuin edelliset. Joo, kyllä tässä ihan pelataan. Ja on se viihteeltä paljon kivempi, että toinenkin joukkue pelaa, eikä vaan yksi eikin jäällä. No niin, Barkko. Vitsi mä tykkään Jokisesta. Jokinen on ihana, kun Jokinen antaa kritiikkiä vaikka ennäs tuntee nuo äijät. Sanoit, että Barkkovilla on se Malgin vastas, niin saat isompi äijä, niin sä haastat sitä. Ei tarvii laittaa viivaa. Siis just näin. 100% samaa mieltä. Sitä taitoa riittää. Siis Barkovissa on se, että se aina löytää sen ns. Oikean pelin. Sen vapaan äijän, sen helpon, simppelin. Se ei tee virheitä, se on niinku siinä loistava. Mutta mitä parempi tiimikavereet silloin, niin sitä paremmin se toimii, koska ne muut, vaikka Floridas Matthew Tkachuk, sulla on Sam Bennett, sulla on Verhaeghe, sulla on Reinhardti, sulla on kumppanit siellä, ne pystyy tekemään kans peliä, niin sit se toimii kimpas näin. Mutta sit vaikka tässä Suomen jengissä, kun Barkov on selkeästi Suomen paras pelaaja, niin mun mielestä Barkovin pitäisi pelaa enemmän itse. Vähän samaa, mitä toi Jokinen sanoi tossa. Niin kuin 100%. Jos Barkovilla on kiekko, niin ei sen tarvii laittaa, tiiäksä, vaakanaiselle sitä viivaa. Mun mielestä. Ellei niin selkeä tontti siihen. Jusa puhuu faktat faktoina. Niin, just näin. Just näin.
Parkko pelaa ihan IRL-lätkä ihan niinku Eki NRS Prime-aikana. 6v6. No vähän sama tyyppinä. Laittaa aina vapaalle ajalle. Mä joo siis vähän. Mä näen mitä sä tarkoitat. Alright. Mutta joku ei Barkko vaan pelaa aina hyvin. Ei se ole siitä kiinni, mutta kun siis ne odotukset on vaan niin paljon kun Barkovin parhaimmillaan pitäisi kantaa tätä joukkuetta. Eikö näin? Ja se voi pelaa tolleen, mitä se on pelannut, tiedätkö kaikkia Britannioita ja Itävaltaa vastaan ja näin. Mutta vähän nostaa se tikun nokkaan näissä, kun pelit kovenee. Jos sä oikeasti oot maailman paras, jos sä oikeasti oot niinku maailman top 5, niin sit se luo etua näissä peleissä itselleen. Niinku pystyy luomaan. Dominoivasti. Parkkovis näkee, että ei ole pelannut koko kautena. Niin, se on ihan totta. Ei ole pelannut koko kautena. Se on fakta. Totta kai se vaikuttaa. Tää on jo 7. peli tähän turnaukseen kanssa. Eka maali hakee vielä. Ketä tulee olemaan MM-kisojen tähtikentässä vai mikä onkaan? Näkee sit playoffeen jälkeen, että ei voi sanoa kyllä vielä. Lohkon perusteella niin siellä on Angrigeto, Raymond ja kuka siinä olisi keskellä? Vaikea sanoa. Josi pakistossa ja niin. Osaan vielä sanoa enemmän. Nythän nämä pelit vasta alkaa. Mulle ei ole sillä iso merkitystä, kuka niitä Latviot vastaan tekee pisteitä. Ei, niille ei ratkaista pokaaleja. Hyvä paine, mä tykkään. Ollaan aktiivisia, just näin. Hienoa. Loistava paine, dikkaan. Mä olin odottamassa Sveitsin 0,8, meillä 0,34. Sveitsikin vähän varkaa sanoi 2 maalia. Ei mitään niin kuin... Se eka oli hyvä ohjuri keskeltä. Tokalle pääsi vaan hyvälle rannemestalle, mutta aika varkain tullut ne paikat. Ei ole semmosia selkeitä, tiedätkö, mitään 2-1 tai läpäreitä. Puljulla oli itse asiassa niinku erään niinku cleanein maalipaikka. Se 2-1. Siis Jussi Jokinen on kyllä ihan perkeleen fiksu pelaaja. Ei sitä sillä hiffannut, kun se itse pelasi, mutta... Sillä tulee joka eräs niinku 2-3 semmoista ihan törkeä hyvää pointtia. Hieno kääntö. Hieno Puistola! Ai että oli nätti. Vähän jäi viimeistely. Se on kyllä Puistolla ollut vähän niin kuin koko turnauksen. Aika oli liikaa pääs Sveitsin pelaajien väliin. Väliin jollain mailalla.
Ei voi Bertsi kävellä siis koko kentän läpi. Herran jumala, yksi sveitsiläinen viitta meidän äijää vastaan. Onpa auki. Siitä ei voi tulla. Hyvä on poistolalta. Saatiko boksi? Vai molemmat? 4-4. Katsotaan mitä chatti sanoo. Suomi YV. Mun mielestä se oli 4-4. 4v4. Oi saakeli. Peli näkymi. Oh my lord. Okei, mitä mieltä chat? Mitä mieltä? Näyttää siltä, että ei hyvältä näytä, mutta aika tämmönen katteluerä on ollut. On tää vähän, ei Sveitsi nyt ole dominoinut sen 2-0 jälkeen tätä. Ollut tämmöstä aika keskialueen nysväämistä. Korpparimaali. Malttiin vielä. Pitäisi olla tiivimpää puolustusta. Niin, tänään nähdään, mitä se puolustus kestää. Kyllä siitä jenkkipelistä pitää paljon parantaa, koska edelleen siis jenkkejä vastaan me päästettiin maalipaikkoja. Ainoa semmoinen NS kovempi maa, mikä tässä nyt on ollut. Mitä mieltä oot Annusesta? Ansaitseeko ykköspaikka? Tämän turnauksen näytteen perusteella kyllä. Katsotaan tää peli. Kyllä mä melkein sanon, että ellei Annunen niin kuin aivan täysin nyt kuset tätä peliä, niin Annusen pitää ottaa playoffit, koska ei Korpparilla ole mitään tatsia. Siis Unkarin ja Britannian pelannut, et sä niitten pelejä jälkeen, Annunen pelannut kaikki nämä Saksa, Latvia, USA, nyt Sveitsi. Vaikee mennä niinku suoraan, tiedätkö Annusella. Oho, nyt toi aika meni. Vaikee mennä suoraan Annusella oikeesti. Tai tuolla Korpisalolla laittaa puolivälieri. Mielestäni se on vähän liian kova paikka. Hetki pieni, mä laitan ton kellon oikeisiin. No niin, mä laitan se käyntikon 40. Näkyykö Barkovista jopa turhautuminen? Eikä Barkovista ikinä. Noniin, nyt. 1 kuukausi maksaa 500 €. Sveitsi ollut lempiengi Suomen jälkeen aina, joten jos joku meidät kaataa, olkoon se Ja he. 2-1 Sveitsille. Hyvä puolustus Björniseltä. Eikä tullut boksi. Stögis. Joo, saatiin jää. Noniin. 3-0 ei kyllä kestä, hei. Nyt mitataan meidän AV sitten, joka on ollut loistavaa tämän turnauksen. Nyt pitää kestää. Stögis, hei, iso kiitos 3 kuukauden jäsenyydestä. Come on. Stögis on kyllä kanava Hall of Fames. Sveitsi on ollut lempijenki Suomen jälkeen aina, joten jos joku meidät kaataa, niin olkoon he. Joo, kyllä Sveitsi on aina ollut symppisijengi. Kyllä jokainen finaalis, missä Sveitsi on ollut, niin mäkin olen toivonut, että Sveitsi voittaisi. Sveitsillä on nimittäin aika hyvä tää YV. Mutta oli Björniseltä, mä tiedän, ihan ok boksi. Noniin. Björninen vielä yksi meidän parhaista AV-pelaajista, mutta me ollaan päästetty vain yksi AV-maali tähän turnaukseen. 1/13 tästä tosta näkyy. 1/13, 1/14. Hyvä purku, hieno purku. Aggregetta pelaa tosi hyvin tuota oikeet siipeä. Törkeen nätti passi. Loistava luku Matin palolta. Mä tykkään tosta Aggregetasta.
Siis Angrigeton on pakko olla yksi parhaita pelaajia, joka pelaa Euroopassa. Onko jopa paras? Ihan top 3 on ainakin. Vai mitä sanoo chat? Pienestä kiinni. Onneksi Matin pallo oli herää. Komarov on Euroopan paras. Voin kyllä Kiekko Espoo-fani sanoa, että ei oo. Olisi ollut edes Espoo top 10 pelaaja, niin sekin olisi ollut ihan hyvä. Minuutti vielä. Minuutti tapettu, hei. Miten se Josi tulee kaikista? Iso koppi Annuselta. Ei voi vaan päästä. Mua ei kiinnosta, vaikka on alivoima. Ei voi Josi yksin kävellä viivan yli 2 äijän läpi. Oh. Se perkele ahistaa tommonen. Siis oikeesti. No, ei ole tässä turnauksessa joutunut ahdistumaan aikaisemmin. Että olihan se taikakin jossain vaiheessa. Hyvä purku. 3-5. Jos nyt ei anneta sen Josin kävellä sen vaan viivan läpi. Hyvin pelaa Sveitsi ton keskustaan ja sit takas koko aika. Annunen vähän etti kiekkoa taas, kun viivaveto lähti. Loistava painemäättä. Mennään. Ei vitsi, kun siitä olisi saanut riisto. Boksistakin päässä. Ei, hyvä AV. Tää oli tärkeä. Minuutti 40 erää jäljellä. Hieno move. No niin, Barkov. Hyvä on, kurille vaan, just näin. Mä tykkään, että Barkov on suoraviivainen välillä. Sinne vaan saadaan hyökkäyspää aloitus. Ja me testataan Berraa. Berra mun mielestä oikeasti sen, varsinkin se eka kymppi, me vedettiin muutamia vetoja sieltä viivasta. Niin Berra oli aivan hukas. Ei niin kuin nähnyt yli yhtäkään kiekkoa, mikä me vedettiin. Hyvä maski sinne vaan ollaan irtokiekolla, niin Berra on ihan hukas. Tärkeä aloitusvoitto Barkovilta. No, siitä ei mitään tullut. Rahantuloa ei voi estää! Ai! On kyllä erilainen asetelma Suomen jengillä verrattuna mestaruusvuosiin. Onko liian hyvä jengi PRK? No niin, Stögis, iso kiitos 6 eurosta, kamo. Siis niin, on tosi erilainen asetelma. Mä oon samaa mieltä. Siis silloin kun me ollaan yleensä voitettu, niin ei missään nimessä olla oltu ennakkosuosikkeja. 11, 95 mä en tiedä edes. 11, 19, niin ei todellakaan. Oltiin enemmän niin kuin altavastaan. Mutta 2-2 meillä oli hyvä jengi. Kotikisat ja kaikki. Siellä oli kyllä paineet. Siellä kestettiin. Saa nähdä. Nyt on paperilla paras jengi, mitä mä muistan moneen vuoteen. Meillä on Barkov jengissä. Onko paras suomalainen, kuka ikinä pelannut MM-kisoissa? Mun mielestä kyllä. Ei mun mielestä Teemu ollut. Rahantuloa Teemu ei ollut voi yhtä Barkov. estää! Nyt on hyvän näköinen. Konsta Kangas, iso kiitos eurosta. Kamo. Hyvä haku Heleniukselta, just näin. Ja kattokaa, siis vedettiin, saatiin irtokiekko, siellä on puolityhjä maali. Hyvä koppi Berralta. Tuo Berra pelaa jotenkin erikoisesti, siis 39-vuotias, siis siltä se näyttääkin. Liikkuu tosi vähän, etsii aika vähän noita kiekkoja.
Nyt ei veskari silmätestiltä, ei vakuuta. Tulee vähän tommonen pieni, niinku, tommonen kaljaliigaveskari mieleen, vaan tosta sen liikkeestä. Nyt on hyvä mylly, hei. Ehdottomasti, hyvä ohjuri Markku, mutta ehdottomasti erän parasta nyt tää viimeisen minuutti. Lisää tätä. Ja loistava Mikke! Miten pelas vielä? Nyt on hyvä, nyt on hyvä vaihto ykköseltä. Luukulle vaan, vetoja sille Berralle. 100 maskia sinne. Ja Barkov. Laita se etuiläseen. Vähän väkisi. Alright, siinä eka erä. Niin, eihän se hyvä ollut. Mitä mieltä chatti? Kyllä ekoi tämmösiä ikäviä tunnelmia tuli ainakin mulle tässä erässä. Vähän varkaimpaa Sveitsi 2-0. Ekasta vaiheesta saman tien. Maali edes aukesi se ohjuri. Toinen maali hyvältä paikalta. 50-50. Voisi jäädä Annusellekin. Me parannettiin koko aika. Sveitsi tuli paljon valmiimpana vaan tohon erään. Tästä toiseen erään. Right, laitas chatti näkyviin tohon. Paska erä, huono. Ei me säästetään ne puheet sitten tosi hetkille. Ei jokaisen huono erän jälkeen voi puhetta pitää. Puheet menettää merkityksessä. Teemu kyllä parempi kuin Barkov. Onko teidän mielestä Selänne parempi kuin Barkov? Mun mielestä Barkov on kaikkien aikojen suomalainen jääkiekkoilija. Mä otan ainakin omaan jengiin Barkovin ennen Teemua. Totta kai Teemulla on niinku isompi status, pelannut pidempään, on Suomessa niinku... Teemuhan on ykkösnimi niinku otsikoissa ollut aina. Mutta mun mielestä vaan jääkiekkoilijana Henkko Barkov on käynyt korkeammalla kuin Teemu. Ei mitään Teemut pois. Teemun ruukikausi, mitä se teki? 72 kaappia, niin terve. On sitä ennenkin Sveitsiin vastaan noustu. No on noustu ja on muistossa. Mä en tiedä, miten mulla on sit puolivälierästä oikeasti olympialla. Mulla on enemmän jäänyt vaan niinku semmonen ahistunut ja semmonen niinku hikinen fiilis siitä pelistä. Semmonen niinku juhla. Siitä voitosta ei kyllä nauttinut. 90 tämmöisessä tilanteessa Sveitsi voittaa, mutta ei tänään. Maajoukkuepeleissä Selänne pyyhkii Barkovilla lattia. No toi on faktaa. Siis ainakin tähän, siis eihän Barkov ole mitään tehnyt maajoukkueessa. Ei yhtään mitään. Siis joo, Barkov ei maajoukkueessa ole päässyt vielä. Siis ei edes mikään Granlundin levelillä niin kuin millään tavalla, tiedätkö? Niin 76 eikä 72 teki Teemu. Joo, kyllä. Kello. Joo, kello. Katsotaan noi kellot ja nää kohta, kun toi alkaa toi toinen erä. Erä erältä. Peli on kaikkea muut kuin ohi. Jep. MP Kulonummi Tapparaa. No, mä oon puhunut tästä aikaisemminkin, mutta hyvän pakin saa Tappara. Mun mielestä oli Espoon kiekollisesti paras pakki 2 kautta. Noniin, hei, pelataan Hertti. Joo, chatti huutaa Hertti. Mä vannon oikeesti, jotkut tulee näin kisastudia aina vaan herjottele erotauko viihteen takia. Noniin. Let's play Hertel. Laitan ton tuohon, nyt katsotaan, että jes, oikea näyttö. Alright, eli hei, jos ette tiedä mikä on Hertel-läppi, chatin suosikki, NHL-pelaajien arvauspeli. Alright, ootte ehkä nähnyt klippejä joskus. Eka tulee pelaajasta siluetti, ja sit pelaaja pitää arvata. Nyt ei oo mitään, vaikka Chris Kreider, ehkä toi hiukset näytti vähän, niin sit tää kertoo sulle tiimin, konferenssin, divarin, pelipaikan, iän, maan ja numeron ja kuinka lähelle osuu. Kaikki, mitkä menee vihreälle, meinaa, että sä oot osunut. Keltainen meinaa, että on lähellä ja tää vaalea meinaa, että ei osunut. Eli Chris Kreider oli mun eka haku, ikä on 35, mikään muu ei osunut. Ei ole jenkki, yli 20 pelinumero ja pelaa idässä. Eli 35-vuotias pelaaja idästä. Mun mielestä toi Tanev, toi pakki tuolta Torontosta on about, no niin, se on 36. Niin mä just hain kato idästä vaan pelaaja, joka on about samaa ikää, ei ole jenkki. Ja nyt selvisi, että kanadalainen 35-vuotias. Ei ole vasen laita hyökkääjä, eikä pakki. Alright, eli nyt mennään sentteri, oikea laita tai maalivahti. Pitäisikö hakea vaikka kanadalaista maalivahtia? Tää äijä ei oo sen ikäinen, mutta mä haen vaan sitä idän maalivahtia ja Kanadaa.
Joo, ei ole maalivahti. Eli nyt me ollaan sentteri tai oikea laita, kanadalainen. Yli numero 48. Eli ehkä iso numero. Voiko jopa, ja Metron divisioonasta, mä heitän jopa nyt Crosbyn. Mä en vielä katso chattia liikaa. Crosby osuu moneen näihin kategorioihin. Tietenkin Crosby on vähän vanhempi. Okei, 4 mä oon arvannut, lähemmäs ollaan päästy. Numero 48-87. Metro. Katsotaan, mitä chatti sanoo. Rusti Talbotti. Ei ole Penssin pelaaja. Jordan Staal. Jordan Staal on kova haku. Näyttää muuten vähän Staalilta. Numero ei kyllä osu tohon, mutta me saadaan Jordan Staalille kyllä vähän enemmän faktaa. Joo, edelleen Metro. Lisää senttereitä. Kanadalainen sentteri Metrosta, joka on 35-vuotias. Tää on semmonen, jonka tietää, koska 35-vuotias pelaa nyt todennäköisesti NRissä tosi pitkää. Saattaa olla joku 3-4 kentän kaveri. Kanadalainen. Metron divari on paha. Ketäs siellä on? Siellä on Philly, siellä on just Carolinaa, Columbusta. Columbuksesta me ollaan haettu ketään. Voisiko olla Columbuksen pelaaja? Rangersi. Voiko olla Rangersin pelaaja? Sisikas. Rahantuloa ei Okei, voi chatti huutaa estää. Sisikasta. Se osuu kyllä aika hyvin. Niko, iso kiitos 2 eurosta. Ja iso kiitos synttärionnitteluista. Come on, Niko. Okei, katsotaan Sisikas. Se osuisi kyllä. Okei, noni. Chatti tietää. Sisikas. Hyvä chatti. En olisi kyllä itse löytänyt. Pelaaja, mitä niinku, varsinkin tuolla NRissä Sisikasta nyt nähnyt niinku vuodesta nakkia muusi, mutta ei kyllä tuu mulle mieleen. Noni, nyt näyttää taas pelaajakuvalta, minkä on ehkä nähnyt aikaisemmin. Jotenkin noista hiuksista tuli ehkä Slavkovski mieleen. Juraj Slavkovski. Ei osu. Se on vaikea, ykkösellähän on hienoa arvata pelaaja, mutta se on vaikea, ellei ole jotain tiettyä, vaikka Connori kaulaa tai Hellebakin korvia tai Hedmanin hiuksia, semmosia tiettyjä piirteitä. Josi Ottinger Rantanen. Hei, kiitos paljon synttärionnittelusta myöhäisestä. Iso kiitos. Hei. Eikö Suomella olisi parempi hävitä? Ei missään nimessä. Puolivälierässä ehkä helpompi vastus, mutta semeessä sitten joututtaisiin pelaa Kanadaa vastaan. Okei, katsotaan mitä chatti. Josi, Eili Tolvanen, Ottinger. En oikein näe ketään noista. Ehkä Josi eniten. Mutta ei tää ole kyllä Josi, koska Josi tuli ja heitä on idän pelaaja. Mitä mä edes sekoilen? Miksi mä edes menin tonne? Herran jumala, eli idässä mennään. Josi, Risto Aho. Tää on Metron pelaaja jälleen, eli Risto ja Aho osuis kyllä. Sebbe Aho, onks vähän Sebbe hiuksia ehkä? Mutta ei tää kyllä Sebbe oo. Ei oo sentteri, pakki eikä laituri. Alle 35-vuotias, mutta yli 25-vuotias. Yli numero 59. Isolla numerolla tullaan, ja tää on hyökkääjä. Todennäköisesti oikea laita. Ei oo slovakki, sveitsiläinen eikä suomalainen. Otetaan mulla tuli vaikka tää Tippet mieleen. Oven Tippet tuolta Fillistä. Ei ollut, eikä se edes ollut yli 28 vuotta. Mutta yli numero 74, eli nyt mennään isoihin numeroihin. Siis 75 plus, eikä ollut edes oikealla. Hei, tää on maalivahti. No kyllä mä nyt maalivahit, tää on Merslinskis. Easy. Joo, ton mä sain ilman chattiikin. Toi oli easy. Elvis Merslinskis. Sieltä tuli, kun sai vaan veskarin sai tietoa, niin kun ei isoja veskareita, siis kuinka moni veskari pelaa yli numeron 75? Ei nimittäin kauhean moni. Mitä tässä tapahtuu? What? Onko vaan niinku iso parta ja sit kun se kääntyy jotenkin vasemmalle, niin sit toi toinen puoli näyttää tommoselta turvonneelta. Mitä ihmettä? Mä en osaa nyt niinku yhtään sanoa, mutta nyt on kyllä niin uniikki pelaajakuva, että joku chatissa voisi tietää ykkösellä. Nyt on erikoinen pelaajakuva kyllä. Ouvi. Mä ehkä vähän näen Ouvia. Bennetti. Mä näen vähän Ovechkinia kyllä tossa noin. Miten sekoileks mä vaan? Ovechkin. Ei ollut Ovechkin, mutta itä ja vasen laita. Itä ja vasen laita. Mua häiritsee, nyt pitäisi unohtaa vaan tää pelaajakuva ja mennä näillä vinkeillä.
Ihan täysin. Toi vaan näyttää semmoiselta, että ehkä tietäis. Greenway 100%. Okei, jos on 100%, niin sitten arvata. Kato! Miten tietää? Siis herran jumala. Mut oli aika hämäävä toi pelaajakuva, kun silloin tolleen, tiiäksä, pää tolleen vasemmalle, sit se parta silleen tuli sieltä enemmän esiin. Kova haku, chatti. Nyt oli kova haku. Kuka haki se Greenway? Monki haki Greenway. Noniin, seuraava. Nää on semmosia, hei, että nää pitää tietää. Nyt chatti ykkösellä. Nää, siis, jotkut tietyt. Nyt on niin spesifi hiukset. Kukas tää vois olla? Ei tää kyllä mikään, ei noi pastahiukset oo. Kyllä pastalkin on aika sliipatut. Hischer ei. Mitä chatti sanoo? Duchesne. Tää on kyllä tosi Matt Duchesne. On kyllä tosi Matt Duchesne. On kyllä tosi Siderkin. Kyllä mä Sideriikin tässä näen. Nyt mennään jollain vaan. Mä halusin vaan saada ykkösellä täällä. Mä katson mitä chatti sanoo, että miltä tää näyttää eniten. Toi Sider on ehkä lähimpänä. Ei tää Roope oo. Mä meen... Ai vitsi. Onko se Duchesne? Se haulakin on kyllä. Mä uskon siihen Sideriin itä ja lähdetään siitä. Perkelee. Okei, 25-vuotias ja itä. Ei oo haula, ei oo Duchesne. Metron divisioonasta. Hetkinen. Onko se, moni heitti Marchenko. Marchenko osuu Itä- ja Metropolitan divisioonaan. Marchenko. Se oli. Kyllä noi on ylivoimaisesti helpoimpia noi. Nyt taas tuli pitkät hiukset. Jake Sanderson tulee mieleen tästä. Sen mä sain kerran aika nopeastikin. Itä-Atlantia pakki, okei. Eli aika moni osui heti. Itä-Atlantia pakki. Daaliin osuu noihin. Osuu kas noihin hiuksiin. Ei ollut Daaliin. Ei oo USA eikä Ruotsi chatti. Mutta pakki Atlanti. Kella muilla Atlantissa on pitkät? Hedman. Ei, mutta se ei ole ruotsalainen. Ei ole Hedmani. Pakki chatti. Ei oo pasta. Hedman osuis, mut ei oo ruotsalainen. Pasta 670%. Tää on pakki. Viimeksi kun mä näin, niin pasta ei oo pelannut pakkiin. Draisaitl pelaa lännessä. Chichirin. Metron pelaa. Metropolitan divisioonassa on käpsi. Ei osu se. Guhle osuu näihin. Guhle on muuten hyvä haku. Keiden Guhle? Okei, maa osu nyt. Eli kanadalainen, mutta yli 26-vuotias. Me tarvitaan vaan pitkähiuksisia pakkeja, yli 26-vuotiaita ja kanukkeja Atlantin divisioonasta. Onko Toronto jopa? Onko Karlo? Ei kun niin, Karlo on jenkki. Mut hei, Toronto, no niin hei, chatti vittu. Nyt, Toronton pakit. Ekman Larsson, mut kanadalainen. Morgan Riley. Ei. Meillä on McNabb. Onks tää McNabb? Ei McNabb kun toi. McCabe. Eikä sillä tommosia hiuksia oo. Siis Toronto-pakki, ootko varma? McCabe. Ei, ja se on USA. Siis Kanada. Ei Morgan Rileylla oo tommosia hiuksia. Mitä ihmettä? Hei, mä en katso, chatti nyt huutaa varmaan, mutta siis... Mä mietin pakkipareja. Riley, Karlo, Ekman Larsson, McCabe. Nyt unohtuu joku.
Siis ihan oikeasti, venaas nyt. Nyt. Mua häiritsee tää liikaa, jos mä en saa tätä. Siis me puhutaan mun oman jengin kanadalaisesta pakista, jolla on tommoset hiukset. Siis onks tää joku AHL-pelaaja, joka vaan käynyt NRissä? Vittu, kun siis oikeesti mä en muista meidän pakkeja. Siis mä just tein sen franchise mode videokin, missä mä katsoin sitä rosteria oikeesti 1 000 000 vuotta. Sori, nyt voi kestää hetki, mä en luovuta tän suhteen. Ehkä katosta se muistuu. Pakki. Siis Torontos, pitkät hiukset. Benoit. Silloin oli, mut eihän se onks se Benoit? Ei. No jos se on... Ei jumalautaa. Mua ahistaa nyt ihan liikaa. Atlantin Toronto pakki. Erätaukoakin vaan minuutti 15. Mä en katso sitä chattia. Mä tiedän, että teitä nyt te huudatte siellä. Siis ihan oikeesti nyt. Viimeinen arvaus. Mulla on kyllä pakko katsoa chattia, koska mä en muuten saa tätä. Ketä on pelannut minuutteja? Kanadalainen pakki noilla hiuksilla. Ei, mä luovutan. En mä saa sitä. En mä saa sitä. Myers, no niin, no sieltähän se tuli sitten. Ei jumalauta. Philip Myers. No. Hei, ei voi mitään. Mä otan ison L:n tosta matkaa. Ei jumalauta. Mä olin varma, että se oli se Benoit, mut... Tää oli noro suoritus. Katsotaan nyt monta peliä Myers pelasi viime kaudella. Philip Myers. 39 peliä. 0 + 2 - 10. Ei ihme, ettei tullut mieleen. Saatana. Noniin. Peli alkaa taas. Tämähän on totaalinen farssi. Okei, kiekko tippuu jää. Hei, mä oon nyt ihan jäljessä. Mulla meni paketti ihan sekaisin tosta. Korvaaks tän lahjoittelun muutaman jäsenyyden? No melkein pitäis. Toi oli niin käsittämätön suoritus, että. Laitetaan täältä nyt itellä. Mä voisin melkein sulkea tästä striimiä. Tämähän on totaalinen farssi. Jos oman joukkueen pelaaja ei tiedä, niin toi oli kyllä ensimmäinen. Tai tiedä kun muista. Philip Myers. Jeesus. Tyydydyydy. Joo, hetki pieni, mä vaihan nää Eli toka erä. Tultiin nyt vähän hitaalla tähän toiseen erään, kun oli toi hertteli. Yes! We are back in business. Mulla on pari sekkaan kello jäljessä, mutta muuten on nyt se, että chatti vielä piiloon. Näin. Alright, toinen erä. Parempaa esitystä kaivataan. Nyt pari sekuntia. Nyt ollaan oikeassa. Tiedän, että tykkäät Montrealista enemmän. Oi. Oh. Siis vitsi. Ärsyttää ihan sikana toi Myers. Just vedin Torontollakin se simulaatio, mutta Myers taisi olla scratchissa siinä, että silleen mä nyt annan itselleni anteeksi, mutta kuitenkin. Helvettiin.
Käsittämätöntä. Tätä tiedä, kuinka paljon voi ärsyttää toi. Ihan samanlainen erän startti nyt kuin äsken. Saanko Aho-paidan? Et saa. Ja boksi. No niin. Tuomari, hei, nyt tarvitaan tuomari vähän apuja. Mistä täällä on erotuomari tarkkailija? Mutta ei mitään, AV on ollut hyvä. Mulla on alkanut kova treenit ja on alkanut nukkua ja pitäisi nukkua, mutta hei, Eki plus MM-kisat ei voi jättää väliin. Se on just näin. Pitää kyllä toivoa nyt, että Suomen pelaajat ei ole nyt etukäteen unilla. Vähän huolestuttavat vaikuttanut tää. Ai, kun Hischerillä oli tilaa. Hei, mä oon muuten tosi paljon myös tossa kellossa, mitä ihmettä. No mä kompensoin ton seuraavalla katkolla. Iso koppi Annuselta. Hyvä on, mutta meidän siis alivoima on ollut ihan, siis koko turnauksen ihan huippu. Vaikka nyt on hyvä YVtkin vastas, niin ei haittaa. Ei Sveitsikaan mitään niinku supervaarallista saattais luotua. Tai ei oo saanut tähän asti. Tää on kyllä tosi hyvä, siis pelannut kyllä niin, neloskenttä on saanut aivan kympi tästä turnauksesta. Erikoistilanne pelaamisesta, 5v5 pelaamisesta, ihan kaikesta. Ei oo tuntunut miltä normi neloskentältä toi Björninen merellä. Totti Mikke vähän riskiä.
No mutta ei mitään, hei, tapettiin. Loistava. Hienoa. Ei mene sieltä. Sieltä ei saa ikinä mennä. Eikö paitsio? On. Okei, nyt mä kompensoin tuon kello. Voitko laittaa selostuksen kuulumaan? En voi. Paljon veikkaat peli päätyy. Mun alkuperäinen tulosveikkaus oli 4-3 Sveitsillä. Että katsotaan. Näkääkö TikTokista live-peliä? Ei kai. Mun TikTokista ei ainakaan sitä meinaa. Mulla oli Fantasys Mikkeä, se on -2. Ei. Tiedätkö sä Fantasys, sen verran mä annan Fantasy-vinkkejä, jos te pelaatte Fantasyä, niin silloin kun on 2 kovaa jengiä vastakkain tai 2 tasasta, niin kannattaa välttää. Jos siellä on helpompia pareja, niin kannattaa välttää näistä peleistä ottaminen. Kun se on niin 50-50. Se on paljon helpompaa vaikka tänään Latvia, tiedätkö ottaa joku Latvian pelaaja Unkaria vastaan, kun sä tiedät, että Latvia myllyttää ja tekee 8 maalia. Noniin, nyt on kello oikeas. Ja Pulju. Easy time! Hyvä kuti. Pulju on ollut tän pelin semmonen valolampu bright spotti meidän jengissä. Aika ikävää paikkaa veneetys. Hei, tuomari nyt lähtee. Tuomari, hei! Tää on ainoa paikkakunta, missä tää on tämmöstä joka kerta. Noniin, ja painet. Hieno Pulju. Come on. Pulju tekee isoa duunia tässä pelissä. Ja se on vaan kiekko. Ja se on pitkä. Voi, pitää päästä tässä on vaan pidempiä myllyjä tonne Sveitsin päätyyn. Hekin pitäisi kiillottaa Matthewsin tauluun, niin heijastaisi ehkä. Muuten tosta pokaalista näkyy. Onko copyright? Jumalauta. Oi. Toi on hyvä. Ei siitä mitään. 2-0 tsekeille. Okei. Mitäs se Kanada sekoilee? Mutta siis ei mitään panosta Kanadalla. Aivan varmasti vaikuttaa. 14 vetoakin tsekille. Siis tsekki hävisi ennen Norjalle ja myllyttää Kanadaa tuolla. Toi oli paitsio muuten. Ihan varmasti oli paitsio muuten Barkovilla äsken. Ainakin vaikutti siltä. Tästä maali niin hylätään paitsion takia. Vitsi mikä seivi Berralta. Huhhuh. Aika kiva. Taas Berra jotenkin niinku, tuntuu että liikkuu, en mä halua roustaa Berraa liikaa. Ei näytä vakuuttavalta. Taas oli hidas liike. Sai vaan patikan väliin. Mut se olisi kyllä just mitä Jokinen sanoi. Kiekko nousisi, niin se olisi aina maalissa. Norja on kyllä hullu joukko. Norja on ollut kyllä hei tän turnauksen toi yllättäjä. Siis 100%. No niin, powerbreak, laitetaan chatti näkyviin. Vastaa toi oikeastaan Majers. Jesus Christ.
Mikä on Ekin lempijoukkojen liigasta? Espoo. Ihan kevyesti. Aina ollut Espoosta, niin se on helppo. MP-salibändi. Hauska laji pelata, mutta tylsä katsoa. Mulla on ollut aina sama fiilis Säbästä. Mä en tiedä, mitä Säbä tarvisi niinku silleen säännöissä. Mitä chatti on mieltä, että se olisi niinku kiinnostavampi laji? En mä tiedä. Se menee liikaa siihen pyöritykseen ja se peli ei niinku etene. Jos te ymmärrätte, mitä mä tarkoitan. Voisin takata Ekin trofista peliä just näin. Ton takia Berra otettiin maaliin. Siis ei varmasti Berra pelaa niinku, ellei tässä nyt ole joku loukki Genoni. Kukaan ei ainakaan puhunut siitä, että sillä olisi ollut mitään chatissa. Jos sillä oli joku, niin sanokaa ihmeessä, mut. Mun mielestä Genonin pitäisi olla aivan selkeä. Ja se Genoni on ollut aivan selkeä ykkönen ton turnauksen. On se pelannut niinku 80% Sveitsin peleistä. Niinku kuuluukin. No niin, noista pääsee sitten bännille. Vitsi millä jalalla Hischer. Chillaa. Okei, nyt Hischer vienyt Lehtosta ihan 100 aateen. Miten pääs Maier keskelle tosta? Oh. Me ollaan aivan myllyissä. Älä viitti. Mä puhuin tosta avauspelaamisesta tässä. Ja mitä tää Josi tekee ihan mitä haluu täällä? Ja jää. Joo. Pendo ilme kertoo kyllä kaiken tällä hetkellä. Hischer vei Lehtosta aivan 100-0, Sveitsi 1 vei meitä aivan 100-0, joudutaan rikkomaan. Meidän avauspelaaminen, mistä puhuin tämän pelin alussa, ei sitä oikein testattu. Yleensä se on Suomen heikkous, jäätävä paska avaus ja sitten me ollaan boksissa. Voi. Mitä mieltä? Olisiko se vaan hyvä juttu, että Leijonet häviää tämän pelin? No siis sanotaan näin, että puolivälieriin kyllä. Kyllähän Norja on niinku Tsekki, Ruotsi, Norja, niin kyllähän puolivälieriin Norja on ns. Se helpoin. Mutta Norjakin pelannut hyvin tämän turnauksen he. Voittanut Ruotsin, voittanut Tsekin, Kanadaa vastaan jatkoajalle. Ja mut siinä on se, että mä ehkä edelleen mietin sitä, ihan sama kuka sieltä tulee vastaan, muu kuin Kanada, se pitää voittaa puolivälierissä. Se on ihan 100%. Siis me ollaan parempia kuin kukaan niistä joukkoista, joka sieltä voi tulla. Jos niille häviää, niin ei olisi ollut mitään jakoa voittaa tätä turnausta, mutta sitten me voitetaan tää peli, me vältetään Kanada siis semifinaalissa. Niin ihan sen takia olisi kova. Sveitsi ja Kanada pelaisi silloin sen semifinaalin vastakkain. Mä oon shokissa, jos kukaan näistä joukkueista, Sveitsi, Kanada tai
me hävitään siis toi puolivälierä. Ei pitäisi olla mahdollista. Mun mielestä siinä on niin selkeästi ollut tämän turnauksen 3 parasta jengiä. Mutta sekin on fakta, että se toinen lohko kyllä vaikuttaa siis paljon kovemmalta kuin tää. Eikä se siis ihan sama kuka sieltä tulee se eka puolivälieräkään, niin kyllä siinä pelata pitää. Että. Kyllä mä niinku oikeasti, väitän, että kuka sieltä tuleekaan, Tsekki tai Ruotsi esimerkiksi, niin kovempia kuin USA ihan kevyesti. Tai turnauksen näytöillä. Norja pelannut just hyvät kisat. Mut hei, ainakin AV toiminut, että toivottavasti toimii edelleen. Sveitsi pelaa kyllä aivan puhtaasti vaan 2. Niin kuin, niillä ei ole mitään selkeät ykkösyyllä, että pelaa vaan 2 YVllä. Hyvä aave. Se on aivan loistava. Sveitsi ei kyllä saa A-luokan maalitontteita niitten YVllä. Ei riitäisi vielä KV toimii, jep. Mutta toi on tärkeä, varsinkin kun playoffeihin mennään. Niin paljon tullaan ratkaisee niissä do or die -peleissä noin erikoistilanteisiin. Toi on jo puoli voittoa, että meillä toimii toi AV noin hyvin. Pitäis saada hyökkäyspäähän jotain. Jep, mutta pitää tappaa tai jäähyökö. Tässä eräs meillä oli se yksi poikkari, minkä Berra hoiti. Ei muuta. Oliko se Granlund, joka veti? Barkov syötti ainakin. Mutta kyllä pelin vaade on niinku ihan eri tänään, mitä se on ollut aikaisemmin tässä turnauksessa. Ei voi edes verrata. Ei se on siellä. Eikö ollut? Eikö ollut häkissä? Kyllä mä ton lähtisin haastaa. Ainakin näytti niinku täältä TV:stä katsottuna, että nyt meni kyllä toi Maijerin heitto maalille tuolta Annusen kautta viiva yli. Eikö mennyt? Maijer vetää Annusen. Ei se mennyt. Mihin se kiekko meni? Rahantuloa ei voi estää! Miten meni Muksun synttärit? Hentsa boy, iso kiitos 12,50 sentistä. Vastaan ihan kohta. Miten toi ei pomppannut Annusesta sisään toi kiekko? Fysiikan lakeen vastaisesti jäi sinne Annusen kamoihin. Ei lähelläkään. Joo. Ei. Hyvin meni. Ei mitään. Muksu oli hämmentynyt, kun jengillä on lauluja tai hyvää syntymäpäivää. Ei mitään, kaikki hyvin. Muksu muuten oppinut nyt puhuu. Ei se nyt sillä niinku keskustele tai mitään, mutta viimeisen niinku 3 viikon aikana niin nyt tulee niinku sanoja tosi selkeästi ja lauseita. Hain päiväkodista Muksun tänään niin kuuluvaa. Isi ajaa. Isi ajaa. Ja nyt Barkov. Hieno! Ja Alexander Barkov, ollaan huudettu perään, tarvitaan enemmän ja siellä se on. Just näin.
Ei muuten painanut siitä ekasta kiekosta. Tää oli tärkeä. Sasha herättää joukkueen kapteeni. Tätä joukkueen parhaan pelaajan, joukkueen kapteenin pitää tehdä. Herättää tää jengi. Tärkeä maali. Näittekö minkä maalin kaveri iskee? Come on. Noniin. Hyvä hyökkäys. Ja siis Barkov laittoi toi eka ohjuri tolppaa, mutta onneksi sai toisen siitä vielä. Huhhuh. Siinä muuten, onneksi ei ollut Sveitsin pakkia. Aina kun mä lämmään. Ja Peto on irti. Kuinka kauan Peto on vielä irti? Onko viimeiset kesät, kun Peto on irti? Taululle 1, 2. Joo, laitetaan. Hyvä muistutus. Hyvä passi oli kyllä Jokiharjulta. Aivan loistava. Näin. Muistatko olympialaista? Muistanko? Ei varmaan unohtanut mitään olympiapeliä, mitä mä oon ikinä kattonut. No ehkä niitä lohkopelejä, mutta playoff-pelejä. Nyt on puljutila. Anna mennä pulju. Hyvä on. Siellä jo. Noniin. Saatiinko virtaa tosta maalista? Tärkeä maali, mutta nyt vaan peliikin enemmän haltuun vielä. Ja pois boksista. Meillä on muuten 0 YV tässä pelissä. Meilläkin on kyllä jossain vaiheessa se tulos. Ihan varmasti. Kannalla teki maali. Okei. Herää sieltä. No eikä tehnyt. Peli on vielä 2-0. Älkää troll. Eiku teki. Celebriini. Päivitty flashcore hitaasti. Harvinaista. Joo, eli jos tsekki voittaa, niin meillä tulee... No niin, no se riippuu nyt miten me... Joo, katsotaan nyt tää peli loppu. Ei tiedä. Ei jaksa liikaa ennalta. Sveitsi, Ruotsi tai Norja. Kaikki on vielä potentiaalisia vastustajia. Näillä tuloksilla niin tulisi Norja puolivälierässä. Jos tsekki voittaa ja me hävitään. Mutta sitäkin mä mietin oikeasti, siis paperilla joo. Siis paperilla totta kai Ruotsi ja Tsekki on kovempi kuin Norja. Mutta Norja on pelannut paremmin tämän turnauksen. Norja voitti ne molemmat. En mä ehkä sanoisi, että mä mieluummin pelaisin niin kuin Norjaa vastaan Ruotsia tai Tsekkiä, vaikka se nyt käytännössä paperilla kun katsoo jengeä, niin näin on, mutta... Hieno. Ja 2-1. Ei Puistolaa. Miten me saatois vetoa tosta? Ja, tee toiseen suuntaan. Hieno haku. Vitsi kun Barkov olisi saanut tosta jalkojen välistä haltuun laittanut rystyltä, niin yleensä olisi kyllä räjähtänyt. Okei, nyt on viihdyttävää kokia. Terve, mikä pelastus Vaakanaiselta. Nyt on aika viihdyttävää hoki. Molempia suuntiin. Ja Sveitsi yleisö herää. Hyvä Jokiharjulta. Ja mennä. Nyt luukulle. Barkovilla toinen. Come on, Barkov! Come on! Sieltä! Iso, sytytä mua! Siinä kaveri odottaa, kun maailma tekee liikkeen, ja sit lähtee sellainen kuitenkin, että oksa pois. Noniin. Siis olla... Ai että mä sytyn. Siis mä sytyn. Mä sanoin oikeasti siis aiemmin tässä pelissä. Jos Barkov on maailman top 5 pelaaja, jos se on niinku... Tiedätkö niin hyvä, niin se nousee esiin näissä peleissä. 0 maalia tässä turnauksessa Unkariin, Iso-Britannia vastaan näitä. Ihan sama. Ihan sama. Oikeasti näissä peleissä nousee esiin. Nyt oli huikea viimeistely. Terve. Huhhuh. Hieno passi kanssa Heleniukselta. Ai että mikä viimeistely. Millä maltilla? Siis millä maltilla? Seksi. Barkov herännyt, just näin. Barkovin hattu tulos. Peli 2-2. Toi sytytti toi maali.
Sasha hattu, oisko mitä? Oisko? Ai et. Ja just like that. Rupes tapahtuu viime minuuteilla. Viimeinen femma niinku ihan täyttää ilotulitusta. Eikä se peli, siis eihän tää peli niinku luonne mitenkään muuttunut edes ton 5 minuutin aikana. Tuli vaan, tehtiin vaan 2 paikasta maali, mitä saatiin. Teekka tempoa tuli tossa, vastahyökkäyksi rupesi tulee molempiin suuntiin. Oli kyllä niin hiuksen hienon lähellä, että Sveitsi olisi tehnyt 3-1 kanssa ennen tota maali. Pienet on erot. Ai että mä sytyin, että Barkov syttyi tälle pelille. Mä rakastan urheilussa, kun isot pelaajat pelaa. Isot pelaajat nousee esiin, onko häkis? Ei oo. Come on! Sveitsi rupee vähän jännittää. Kyllä Sveitsi antaa armoa tuolla veskalla. Niin siis totta kai. Ei oo Berra. Toi. Mikäs ton nimi on? Laitas chatti näkyviin nyt taas. Power breakiksi. Joo, ei missään nimessä ole Berra toi Genoni. Katsotaan muuten. Genoni injury? Nyt mä ihan googleen tää asiaa. Miksi se Genoni pelaa? Genoni. En ainakaan löydä mitään. Why isn't Genoni playing today? Katsotaan saaks. Google vastata mulle. Ei kai ole mitään syytä. No, en osaa sanoa. Eikä ennen tokaa erää sanottiin, että Berra oli alkuturnauksessa kipeä ja se vaikutti peluutukseen. No joo, mutta siis Genoni on silti niiden parempi maalivahti mun mielestä. Katsotaan, mitä Berra on pelannut tällä kaudella. Reto Berra. Onko Reto Berra mukaan Sveitsi 1? Ei varmasti ole Berra parempi kuin Genoni. Okei, no siis ihan hullun kauden saa Sveitsissä pelannut. Mutta ei, en mä jotenkin. Siis mä sanoin aikaisemmin oikeasti, että Genoni on ollut 2020-luvun paras maalivahti MM-kisoissa. Mun mielestä se on farssi, jos se ei ole mukaan Sveitsi 1. No niin, onko lisää? Mutta ei nyt mietitä Sveitsin maalivahtitilannetta. Ja nyt Helenius. Kamo kun kävelee. Ja Mikke! Tää Sveitsi aivan unessa. Miten Helenius kävelee keskialueella tolleen? Hyvä, että Heleniuskin saa vähän peli-ilua. Ja onko 1 taas? Barkovin hattu haisee ilmassa. Barkov voi saada musta fani itselleen tämän turnauksen jälkeen. Kovilla hetkellä suorittaa Leijonille. Eli... Siis Barkov on mä oon aina tykännyt ihan sikan mitä Barkov pelaa. Molempia suutiin 2 suunnan sentteri taitava. Ja YV, just näin. Just näin. Come on, nyt tehdään. Mutta se on jotenkin, Barkov ei ikinä voi jotenkin niinku, tiedätkö, sillä ei tietyllä tavalla sytyttänyt. Se on siellä ollut mun, jos mun pitäisi verrata, laittaa Barkovin mun top-pelaajalista, tai silleen niinku lempipelaajalistalle, niin se olisi varmaan siellä niinku 10-15.
Mutta sillä pelaajatyypillä, mitä se on, niin se voisi olla paljon korkeammalla. Niin ehkä näillä näytöillä, niin katsotaan. Katsotaan. Suomi YV:llä. Nyt katsotaan muuten, onko meidän YV. Onko Helenius vieläkin ykkös-YV siellä vasemmalla? Kinnonin paita lähtee vielä. Totta hei! Mä sanoin, että jos kukaan Suomen pelaaja tekee hattutemppu tässä turnauksessa, niin Kinnonin paita lähtee. Et se on mä unohdin tosi koko asia, mutta tehän muistat. Barkov kyllä sytyttää tällä hetkellä. Nyt harmittaa, että paita on mennyt jakoon chatille joskus. Okei, meillä on Helenius edelleen täällä. Ei kun sori, tää on kakkosyyve, sori. Sekoitin Hämeenaho. Kakkos-YV aloittaa. Olisiko Hämeenaholta? Hämeenahokin sen jenkkipelin jälkeen, tai ennen jenkkipelin jälkeen jenkkipeliin, niin on vähän hiljainen ehkä. Noppa femma, come up. Siis Berra etsii noit viivakuteja, siis ihan superkauan jotenkin. Mä vannon me tehdään maali tässä pelissä, kun tulee joku viivakuti, jota Berra ei näe, tai viivakuti, josta tulee irtokiekko ja Berra ei näe sitä, vedetään tyhjiä. Se on jotenkin koko aika ei ole nähnyt noita kiekkoja. Ja Manninen, nyt oli loistava torjunta. Näyttää sitä räpylää sieltä. Mutta hei, tiedätkö mikä tekisi tosta vielä hienomman? Kun sä otat sen räpylään, niin pakkohan sun on pikku niinku tuulimylly vetää siihen. Et sä nyt voi tolleen vaan, tiedätkö? Noin, mut missä tuulimylly? Okei, mut ykkösyyve. Pulju muuten pelasi kakkosyyveitä, se meinaa sitä, että Helenius on edelleen ykkösyyvä. Joo. Ai Helenius aloittaa ennen Barkovia. Siis mua ei kiinnosta vaikka Heleniuksen edes vahva puoli, mutta... No Helenius näköjään ottaa. Ei, otetaan sanat takaisin. Ei saada myllyä pyöriä nyt. 30 sekkaa. Vanha ykkösyyveä takaisin. Pulju maali eteen. Barkovi saadaan pyörittää eikä sitä hukata tuolla maali eessä. Kymmenen sekuntia. Saadaanko vielä joku mylly tähän? Saadaan ehkä joku veto vielä syyvään. Nyt on Barkko vasemmalla. Heinola hetkinen. Loppu erä, sori, mä en kattonut edes yhtä. Hei, alright. Mitä mieltä erästä? Siis eka kymppi, oltiin suht helisemässä, jäytkin vaikutti. Aleksander Barkov. Eka maali nyt oli paljon Jokiharjua, Barkov oikeassa paikassa. Hyvä vaihon jälkeen, ja sitten toka maali nyt oli aivan Barkovi. Pikku maltilla sieltä, lättyy lapaa ja malttaa. Hän odottaa, että maalivahti tekee ensin Siinä liikkeen. kaveri odottaa, kun maalivahti tekee liikkeen, ja sit lähtee sellainen kuitenkin, että oksa pois. Mitä mieltä chatti? Tulosveikkauksia tähän kohtaan, hei, 2 erän jälkeen. Mitä luulet, paljon peli päättyi? Mulla edelleen se 3-4 Sveitsille. En mä lähde mun alkuperäistä muuttaa, jos on mahdollista. Kyllä Barkovin hattotemppu sytyttäisi. Ai että. Ei oo ennen tullut tommoista fiilistä Chassasta, mikä tuli toisen maalin jälkeen. Oli seksikäs maltti. Siis tosi hieno maltti. Voiko Norjasta olla oikeasti haastaja Suomelle, jos ne tuleekin Suomelle? Siis
No ei me helpolla päästä Norjaa, Tsekkiä tai Ruotsiin vastaan. Mun mielestä ne pelitasollisesti menee varmaan aika samaan kategoriaan oikeasti, mutta kyllähän me ennakkosuosikkeina lähdetään kaikkia niitä vastaan. Enkä mä mitenkään usko, että me kellekään niillä voitaisiin hävitä. Mutta jollain niinku ihan paskalla pelillä, niin totta kai hävitään, mutta me ei olla tässä turnauksessa vielä pelattu niinku ihan paskasti missään vaiheessa. Mielipide Barkovin urasta. No mikä, siis mun mielestä Barkov on paras suomalainen pelaaja ikinä. Oonhan mä sanonut se. Se, että se ei ole mulle ollut ikinä mikään niinku ihan oma lemppari, ei poista sitä faktaa. Ei Barkovissa siis mitään, siis pelaajatyyppinen, ihan idea. Siis Barkov pelaa lätkää sentterinä silleen, mitä mun mielestä sentteri pitäisi pelaa. Kahteen suuntaan tekee niinku. Ehkä mä välillä vois vähän pelaa niinku hyökkäyspainotteisemmin, mutta silleen niinku kuitenkin pelillisesti ihan. Barkovissa ainoa mulle on se, että se ei ole vaan niinku sytyttänyt meikään. Tiedätkö, kun sä vaan, et sä voi päättää kelle pelailla sä sytyt. Kun joillekin sä vaan niinku, jotkut vaan teekö lähtee. Jengi spämmii Hertteliin, no niin okei. Herttelistä tuli kyllä oikeasti niin paska fiilis mulle viime erä tauolle, että huhhuh. Mulla kesti 5 minuuttia tuossa toiseen erään alkuun päästä yli tuosta Herttelistä. Barkov herätti. Nyt Barkovista sai fiilistä kyllä tuossa äsken. Ostin tänään jäsenyyden. Iso kiitos. Vai valehteleeko? Ei ole jäsenmerkkiä nimen vieressä. Vai eikö ole päivittänyt vaan? Mutta kiitos jos otit. Onko Barkov joku parempi kuin Selänne kautta aikoja? Ei ole leijona paidassa, mutta 8 pinnaa. eikä Meidän vielä Keilmakar. saavutuksilta. Mutta mun mielestä on pelaajana parempi. Mä ottaisin mieluummin Barkovin jengiä kuin toi Teemu, niin kuin itse. MP Jokiharju 8 pinnaa, meidän Keilmakar. Jokiharju on ollut sairas. Siis millä löydöllä siis Jokiharju? Siis oikeasti ihan käsittämätön löytö. Ja hei, Korppikotka, iso kiitos 2 eurosta. Barkov ei ole silleen sytyttävä, vaikka on taitava. Varmaan se nöyryys. Niin varmaan. Ja mä arvostan, että se on nöyrä. Siis mä arvostan siitä. Mutta joku, tiedätkö se jotenkin? Ehkä ne mun lempipelaajat on tietyllä tavalla niin kuin vähän semmosia. Vähän sellainen flashi tietyllä tapaa. Okei, nyt pelataan Hertteli. Täällä on... Okei, nyt... Jos et ole ennen pelannut Hertteliä, niin tosiaan NHL-pelaaja arvauspeli, siluetti, pitää arvata pelaaja. Sitten tää kertoo sulle aina faktoja pelaajasta, meneekö oikein tai väärin, ei tarvi aivan sokkona. Tommonen aika... Tosta tulee Jesper Pratt mieleen noista hiuksista, tommonen aika sliipattu just tosta keskeltä. Sitten tää kertoo sulle tosiaan tiimin, konferenssin, divisioonan, pelipaikan. Iän. Mä sain oikeasti siis traumaa tosta Philip Myersista. Siis, mun pitää päästä yli tästä. Sveitsi ja sitten pelinumero. Alright, ja sitten... näitä sattuu. Eli mikään nyt ei osunut. Se tulee vihreällä jos osuu. Eli lännen pelaaja ja alle 27-vuotias. Mä menen aina nää ekat vähän niinku ite, ja sit mä tuun chatia ottaa siinä. Eli länsi... No siis alle 27-vuotias lännestä. Mistä valitaan? Jotenkin tutun näköinen pelaaja. Mä otan Marco Rossi. Näyttää vähän noi hiukset nimittäin samalta. Ei ollut Rossi, mutta ikä 24 ja 27 väli, eli 26 tai 25-vuotias. Ei ole Itävalta, Sveitsi, eikä Pacificin divisioona, eli nyt vaan Centralista joku pelaaja. Centralissa Minnesota, näyttääkö jopa Minnesotan pelaajalta? Onko jopa vähän Boldin hiukset? Matt Boldi, voi muuten olla Boldi. Ei ollut Boldi. Mutta nyt osui hei USA ja 25-vuotias Westi Centrali. Eli Jenkki 25-vuotias Centralista. Mietin, ei taida olla olympiajoukkueen pelaaja. Nyt voisi varmaan ottaa chattiin mukaan. Ottinger ei oo no joo. Onks Ottinger 25? Onhan se nyt enemmän jo. Onhan Ottinger enemmän. Voidaan ottaa se pelipaikka siinä samalla. Hiljennetään meille isosti mylvivä Sveitsi-yleisö. Come on, 2 eurosta. Just näin. Barkov hiljentää kyllä. Jake Ottinger, eli Saukko. Ei ole maalivahti. Ottinger on 27. Mä mietinkin, se on niin pitkä ollut siellä Dallasissa, että ei se nyt kyllä ihan 25 ole enää.
Tää on oikea laita tai pakki. Sentteri edelleen. Katsotaan numero muuten. Yli 63 ja yli 29 ja alle 63. Eli aika vähän dataa vielä. Voisiko olla Coloradon pelaaja, jenkki. Colorado 25 jenkki. 25-vuotias ei kyllä mun mielestä osu. Mut kun täällä voi tiiäksä olla niin semmosia nelosen grinderi Philip Myersejakin, että Cale Makar ei oo jenkki. Nikishin ei osu. Faber ei oo Minnesotasta. Burnsi ei oo ihan 25-vuotias. Kelli on muuten aika hyvä haku. Me voidaan se Colorado tsekkaa siinä samalla. Joo, ei oo Colorado. Ja Kelli on itse asiassa kanukki näköjään. Eli 27. Mulla ei oikeesti siis NRissä on varmaan kaikilla suomalaisilla, mutta toi NRin niin kuin noi 3. ja 4. pelaajat, jos ne pelannut maajoukkueessa, niin mä en niin tiedä, ketkä on kanukkeja ja ketkä on jenkkejä. Ne menee kyllä ihan sekaisin meikällä. Tosi moni. Joku Sanjoseen pakki. Joo, nyt me ollaan kyllä haettu pelkkiä hyökkäjiä. Meidän pitää hakea pakki ja yksi maalivahti. Meidän pitää hakea pakki seuraavaksi, koska pelipaikka ei meillä ole saatu. Tai joko oikea laita tai pakki Centralista. Hei mä laitan vaan Quinn Hughes. Tää ei oo Quinn Hughes, mutta me testataan se pakki siinä samalla. Ei, mikä helvetin Jack Quinn? Sitähän mä halusin. Okei, no sinne meni arvaus, mutta tää ei oo kyllä nyt Quinn Hughes, niin en mä halua sitä. Mä olisin halunnut tsekkaa sen pakin siinä, mutta Lohrei. Okei, jengi laittaa Lohrei chattiin, katsotaan. Mason Lohrei. Ei oo Lohrei, mutta 25-vuotias pakki, että oli hyvä, mutta siis Bostonin pelaaja. Me mentiin ihan väärään konferenssiin nyt. Wallstead, ei oo mutta pakki on. Hei, meillä on vika, come on chattiin, kimpassa nyt, vikat klutsaajat, aina on joku tietäjä. Mulle ei nyt ole annettavaa tähän. Mä voin vielä miettiä, jenkki, pakki 25-vuotias, Centralin divisioonasta. Me ollaan katsottu Minnesota, Dallas, Colorado, ei ole niistä joukkueista. Centrali. Ei kyllä nyt puhuttele mulle. Hanifin. Pacificin divisioonassa on Vegasin. Miller. Vlasic. Vlasic on muuten Chicagos, hei. Eikö ookin jenkkiä 25? Vlasic on muuten loistava, hei. Jengi laittaa Milleriin, mutta mä melkein sanoisin, että Vlasic. Mä näen Vlasickia tässä kyllä. Alex Vlasic. Matthew. Jees. Jos joku ties Matthew Kesselin, niin ootte kyllä. Ootte tietäjiä. Voin sanoa, että kukaan ei varmaan laittanut Matthew Kessel. Katsotaan monta peliä Matthew Kessel on pelannut uralla. Matthew Kessel. Siis voi Jeesus. Ei vaan niinku. No onhan se painanut, hei. Anteeksi. 4 eri kautena NHL painanut pelejä, mutta tommosia aika ehkä silloin 15 urapistettä. Mä voin näyttää tosta vielä. Viime kaudella 2 maalia 29 peliä. Joo, ei riittänyt meikällä. Not a tuttu player for me. Jes, sitten, mä oon vieläkin täällä. Tosta, näin. Mä aina piilotan kun mä vaihan täbejä tai hakuja. Ei ikinä tiedä mitä sieltä Googleus tulee. No niin, mitäs täällä on? Tää voi olla kuin 1 000 000 pelaaja. Onko vaikka Sam Bennett? En minä tiedä. Sam Bennetti. Sentteri 28, eli sentteri osuu, mutta lännen sentteri alle 29-vuotias. Elias Pettersson on aina lännestä, kun haetaan sentteri, niin se on jotenkin se mun vakio, millä mä lähden aina liikenteeseen. Ikä osu, Ruotsi, yli 40 numero,
Ja tääkin on Centrali, eli me mennään taas Centraliin. 27-vuotias. Neitjas! Eikö ookin Neitjas muuten? On todella Neitjasin näköinen. Nyt tuli ihan niinku... Joo, nyt tuli ihan flashboldi. En edes kattonut chatista tota. Se tuli muuten nätisti. Näytti muuten tosi Neitjasin pelaajakuvalta, kun tuli mieleen. Come on. Alright, mennään nextiin. Sitten on... Onko Nino Niederreiter? Eikö silloin vähän tommoiset hiukset? Itse asiassa just pelaa tossa matsissa. Eikö sen takia tuli mieleenkin? Ei ollut perkele. Mutta ikä oli lähellä. 32-31. 32-30. Ei oo Kyle Connor kyllä. Kyle Connorin saa aina ykkösellä. Muutamia pelaajia. Siis mä oon saanut Killornin ykkösellä. Se oli niinku käsittämättömin ikinä. Ja se oli Twitchissä. Se oli yli viime vuonna jossain Four Nations-kisassa tuli. Sitten Hedmanin, Hellebakin ja ton Connorin justi. On mä varmaan joku muu. Siis jos on tietyt niinku tommonen, tietyt tyypit, tai tietyt noin kasvonpiirteet, niin voi tunnistaa. Hei, ennen pelannut St. Louisissa. Mun mielestä näytti vähän Robert Thomasilta, mutta ei ollut. Ennen pelannut St. Louisissa ja lännen pelaaja. Kanadalainen. Onko O'Reilly pelannut ennen? Ryan O'Reilly. Onko 2 putkeen nopeasti? Ai vitsi, olisi ollut hyvä. Hyvä haippi päällä. Niin ja O'Reilly on vähän vanhempikin. Alle numero 18. Okei, pieni numero. Eli numero 1-17 ja länsi. Voisiko olla maalivahti jopa ennen St. Louisissa? Nyt on mielenkiintoinen. Entinen St. Louisin pelaaja. Mitä chatti sanoo? Husso. Pelaa Centralissa. Ei kun tuolla, Pacificissa. Onko Husso? Ei oo. Eikä ollut maalivahtikaan. Mutta Husso oli kyllä ihan ok haku. Ei Hussollakaan kyllä ihan tommosia hiuksia joo. Eli pakki tai vasen laita. Kanadalainen. Ja se oli kanadalainen ja vähän Hussoa. Joo, välillä unohtaa nää. Böökvisti Hertteli. Ei Herttel ole pelannut St. Louisissa. Joo, sori, ei, mä unohdin. Siis sano aina nää, mutta välillä unohtuu, että oli niinku selvillä, että oli kanadalainen. Braden Shen. Ei kyllä nyt mä en... Sammy Blaze. Blaze on muuten hyvä. Blaze oli hyvä aiku. Onko se, niin se kerrotaan alla. Blaze. Mitä? Ei edes löydy. Ei oo tässä pelissä. Okei. Kaikki siis ei oo tässä. Celebrine. Ei oo pelannut enää. Nyt etsitään entistä St. Louisin pelaajaa Pacificista. Voi katsoa sen Björkvistin sillä me nähdään toi... hetkinen. Kumpi? Adam eikö? Ei. Onko se toinen? Björkvist. Jesperi. Joo, ei ollut. Pakko olla Braden Shen. Ai peli alkaa, okei. Okay. No ei oo Braden Shen. Ja me etsitään edelleen lännen. Ei, meillä on viimeinen arvaus. Ollaan nyt aika nopea, jos katsotaan toi peli. Paljon siellä on erätauolla. En mä edes nähnyt tuota kelloa. No niin, viimeinen chatti. Come on. Viimeinen haku löydetään vielä. Siis entinen St. Louisin pelaaja Kanukki, pakki. Gustafsson tuli mieleen. Käynyt Torontossakin. Mutta ei oo Kanukki. Pietrangelo. Onks tää Pietrangelo? Mut Pietrangelohan on niinku, eikö se ole lopettanut jo? Ei tää Pietrangeloa. Cam Fowler muuten. Onko Cam Fowler? Siinä on mun haku. Cam Fowler. Ei. Edmundson, perkele. Toi oli muuten toi oli haettavissa. Edmundson oli haettavissa. No, okei, ei mitään. Mennään pelin pariin. Alright.
Chatti, mitä mieltä? Tulosveikkauksia. Viimeisen erään. Paljon päättyi. Paljon päättyy. Joo, mä mietin pelaajia vaan siitä St. Louisin kannujengistä, niin Edmondsonhan oli sielläkin. 4-2 voitto, 4-3 UOT. (5-3), 5-4. Olisi kyllä hienoa nähdä pari maalia vielä. Hei, mulla jääty tää kuva. Toimiiko teillä Viaplayn lähetys? Mitä tässä tapahtuu? What? Hetkinen. Okei, nyt toimii. Jes, mulla jääty lähetys hetkeksi. Jos olette laittanut aikaisemmin samaa munkaan livessä, niin ehkä joutuu laittamaan uudestaan. Muuten refreshaa toi, mulla jääty toi. Jääty hetkeksi. Pendo. Noniin. Pendo johdolla 3. erää. No, mä otan taas chatin pois nyt chatteja ja sit spoilaili jengille. Yes! Ja sitten mennään. 3. erä ja kiekko tippuu. Ota motivaatio tästä. Kamo. Ja kiekko tippuu nyt. Kamo. Bring something on the table! Oi johdolla. Jotain pöydälle. Ja sit time. Kummallakin joukkueella on reilusti taitoa joka ketjussa. Voiton vie joukkue, jolla riittää enemmän virtaa. Hyvä Saukkonen jutilla sieltä. Puljuketju aloittaa. Ei ole rädyketju, on puljuketju. Hyvä vaihto kesken. Okei, mitä tuomarit huutaa? No niin, Manninen. Manninen on kyllä ihan Manninen ei ole se ihminen, ketä sä luulet, että on tuolla rähisemässä. Hetkinen. Mitä? Hischer paini. Hischer on aina ollut mulle semmonen herrasmies pelaaja. Ei vaikuta painia tyypiltä. Tää on muuten ihan törkeä kova tää tuomarikamera. Tää pitäisi olla siis NHL:ssäkin. Tää on ihan supersiisti. Voidaan vaan kesken peli tuoda tuomarikameraa. Mitä siellä nyt tapahtui? Hei, uusinta. Mättä ja Maier kaatuu toisiinsa. Maier käy kostamassa. Okei. Hischer. Niin, no Hischer kävi jo antaa rädylle. Mutta eihän räty taklannut Maieria, vai näekö mä väärin? Eikö se ollut Määttä? Siellä painitaan. Hyvä pöhinä. Hei, tää on tylsää, että jos molemmille tulee jäähy, pitäisi mennä 4-4. Miksi jatketaan 5-5? Mikä se sääntö on? Milloin me pelataan 4? Eikö joskus, kun tuu 2 jäähyä, niin pelataan 4v4 kuitenkin? Mikä se sääntö tuossa on? Mun mielestä aina pitäisi tulla 4v4. Sama kuin 2, jos on 2 on boksissa, niin pitäisi olla 3v3. Viihdettä yleisölle. Hei! Koukitaan Heinola, tuomari. Tuomari, hei. Anu. Vittu, ei täällä ole sääntöjä. Tää on kuin vapaaottelumatsi, jos saatana tullut. Ja Barkov, Mikke. Hienoa. Jätä sille Barkoville. Nyt on Barkov peli päällä. Heti kun sanoin, laittoi Granlundin luistimeen. Hieno paine. Ai että mä tykkään, kun me karvataan. Eihän vaan peruuta keskialueella. Se oli kyllä, siis siitä mä en tykännyt Jukan pelikirjasta. Niin usein peruuteltiin vaan.
Siitä nyt on jo vuosia. Nyt on Pendo kultajuuna. Ja no, hyvä haku Lundelilta. Testataanko Berra hereillä? Angriketolla on kyllä syöttely ihan käsittämätön iiku. Nyt on, heti kun sanoin, niin aivan paska lätty keskellä. Meillä on väliin vähän ongelmia ollut tässä Sveitsin karvauksen kanssa. Jäi. Taas menetettiin kiekko. Vitsi, toi on niin tärkeä. Toi varsinkin, ehkä toi vähän huonompi avauspelaaminen, niin ei meillä nyt niin paskaa avauspelaamista ollut tää turnaus, mutta yleisesti semmoisella huonommalla avauspelaamisella voi pärjää paremmin täällä ilman kiekollisia pakkeja näissä kisoissa, kun on enemmän tilaa. Mutta NRissä varsinkin huomaa, kun jengi tulee, pienempi kaukalo, jengi tulee koko ajan päälle, siellä ei paljon träppäillä NRissä, niin ne kiekolliset pakit tulee paljon enemmän. Sä melkein tarvit jengiä kiekollisia pakkeja, että sä voit pärjätä. Muutama semmoisen pakin, jotka jatkuvasti saa purettua sitä painet. Se on ehkä Suomelta mun mielestä aina, tai tosi pitkään puuttunut meiltä ne kiekolliset pakit, jotka pystyy jatkuvasti purkamaan painet niin kuin paineella. Siis Miro Heiskanen on yli ainoa suomalainen, joka pystyy siellä niin kuin koko aika. Nyt oli hyvin. Nyt päästiin hyvin paineelta. Sitten kun sulla ei ole sitä Heiskasta tai tiedätkö, Josia tai mitä ikinä, niin. Sitten pitää olla tukitoimet varsinkin lähempänä. Se kaikki korostuu. Laiturituella jengi ei varasta, sentteri pelattavana. Muuten ollaan kuses paineen kanssa. Tuo oli muuten takis aika auki. Vähän riskillä jopa puolustettiin toi. Ja pulju. Hyvä kuti. Testataan sitä Berraa, just näin. Tulee kyllä hyvin yleisön soundi tänne lähetykseenkin läpi. Ai kun hyvä haku Hischarilta. Annunen hereillä. Annunen on ollut mies paikallaan sen ekan jälkeen. Tai ekan 5 minuutin jälkeen. Ja pulju. Anna mennä pulju sinne vaan. Hyvä on. Hyvä suoraviivainen pulju. I like it. Is it time? Onko Kerttu vielä hereillä? Kerttu taitaa olla sängyssä. Berra on jotenkin tommonen lepsu. Niin mä oon siis sanonut koko aika. Berra ei silmät esteltä näytä kauhean ihmeelliseltä. Siis näyttää vähän semmoiselta, mä sanoin aikaisemmin kaljaliigaveskari. Semmoinen vähän laiska, tiiäks. Pelaa tosi syvällä, liikkuu tosi vähän. Näyttää just 39-vuotiaat maalivahdilta. Ei nyt liikaa vitti roostaa, kun katsoin nimittäin miehen tilastoja äsken, niin yli 92 torjuntaprosentti koko kauden. Ei ollut paljon pelejä hävinnyt tällä kaudella Sveitsin liigassa. Mutta ihan vaan, mitä itsellään nyt ei. Ja mun mielestä on hukannut tosi paljon kiekkoja tässä pelissä, mistä mä oon puhunut. Kiva tunnelma tuolla katsomassa, jep. Alright, onko power break? Laitas chatti näkyviin. Vai ei tainnut tulla vielä? Näytetään Barkovin maale. MP Vegas on menossa Stanley Cup-finaaliin ja 3 sun lempi NHL-maalivahtia. 3 mun lempi NHL-maalivahtia. Anteeksi? Ai niin, sä kysyit mun 3 lempi NHL-maalivahtia. Niin. No toi Sveiman on ykkönen. Sveiman on mun lemppari katto. Bobby. Mä katon vaan veskarit, mitä mä tykkään katsoa. Sveiman, Bobby ja toi. Joku nyt puuttuu.
teknisesti niinku hyviä veskareita. Vasilevski on tosi kiva katsoa. Juuseekin mä oon tykännyt aina katsoa. Mario ja Berralle. Ja joo, Marner Stanley Cup-finaaleihin on kyllä pahin painajan. Vegas oli just se jengi Vegas. Ei mulla yleensä Vegasia vastaan ollut mitään, mutta en kyllä toivois, että Marner nostaa Kanada 2-2, okei. Joo, Shesterkin on mun mielestä, mä oon sanonut NR niinku parhaana veskarina monta vuotta. No Shesterkinkin on melkein kyllä tossa. Se on parhaiden joukossa ja niitten kaikkea on kiva katsoa. Mutta jos Veiman on mun lemppari katsoa, sillä on niinku täydellinen miksi mun mielestä rauhallisuutta, mistä mä dikkaan ihan sikana veskarilla. Niinku törkeät malttia, mutta sit samaan aikaan sitä teknisyyttä tosi paljon myös. Siinä on niinku molemmat. Ja semmoista fiksua sijoittumista. Ai Celebriini teki taas, on se. Lankinen vai Annunen? Kyllä Lankinen. Lankinen on luotto ollut Leijonille aina. Jes. Mikä pokaali on? Tää on mun MM-skapa-pokaali 2018. Otin se vähän paremmin tuon näkyviin, kun mä muutin vähän kamerakulmaa, en tiedä. Se on vähän ylempänä nyt. Toi pöytä näkyy enemmän. Taas hei, aloitusvoitot 29-14 meille. Toi on siis ihan käsittämätön etu, mikä meillä on ollut koko turnauksen toi aloitukset. Ei ole sattumaa enää, että joka pelissä meillä on joku 65 toi aloitusprosentti. Ja nyt on jengiä kumossa siellä. Poikkareita, joo, okei. Merellä saa aika monta poikkaria. Nyt annetaan kyllä poikkaria. Siis kuinka monta poikkaria? Okei, mutta tuomarilla on selkeä linja. Täällä annetaan pelaa. Joo, ei kyllä, joo, just näin. Jokinen sanoikin heti, että tuomarit on antanut vihreän valon, että nyt saa kyllä vähän antaakin. Mun mielestä noin poikkarit voitaisiin ottaa pois kokonaan. Siis... Joo. Toi voi tuntua aika ikävältä, kun sä tuolla mailalla hakkaat poikkarilla tonne kylkiin, missä ei pitää suojia. Eki Tammenpää mun lempilätkäpelaaja. No siinä on oikein valittu. Kuka on sun mielestä kaikkien aikojen suomalainen paras maalivahti? Raski, ihan helposti. Siellä on Raski-paitakin, Nimmari. Siis Raski oli mun idoli junnuna. Ylivoimaisesti mun lempiveska ikinä kattoo. Ja mun mielestä se oli paras myös. Mua väsyttää. Taistelkaa nyt chatti, hei. Ei voi pitää nyt taistella peli loppuun. Ei 2-2 tilanteessa voi niinku 13 minuuttia jälleen voi valittaa mistään väsymyksestä. Barkkoviivaa kentällä nyt. Ykköskenttä on kuuma. Barkov on tuonut ne marmorit pöydälle tässä pelissä. Just näin, siellä se on. Ykköstä kentälle vaan. Ykkönen ratkaisee meille tämän peli. Hieno syöttö. Ja häkis. Maali odottava meillä 2,4 ja hei, Sveitsillä 1,7. Eli kyllä niin kuin eka erän jälkeen niin me ollaan maali odottamaan luotu enemmän, paljon enemmän. Mutta täytyy sanoa, että Barkovilla oli kans, mä en tiedä miten se lasketaan, tiedätkö se Barkovin, se tuplaveto siitä maali edestä. Eikö sekin tuu maali odottamaan? Maali odottamaan se Barkovin eka veto siinä, niin se voi ehkä vähän kusettaa. Mistä näkee ilmaiseksi puhelimella?
Siellä on mun pelipaita, hetkinen. Siis MTVltä tai Viaplaylta, eikä muuta. Jos Vegas voittaa kannun, niin kasvata viikset ja leikkaa vasta, kun Toronto pääsee playoffeihin. Mulla ei olisi naista sen jälkeen enää. Rinne vai Kiprusov? Kipperi. Mä tykkäsin Kipperistä junnuna. Ehkä niinku Kipperi, se on väärin, mutta Kipperistä mulla on vaan niinku se uralta, se ykkösjuttu, mikä mulla on mielessä, on Vancouver semifinaali 2010. Niin kuin varmaan monella suomalaisella. Kun mä olin vielä silloin semmosessa iässä, että muistaa niinku ihan kaiken lätkään liittyvää. Tiedätkö se 10, 11, 12. Kipperi antaa jenkkipelaajan lapaa olympiasemifinaalissa eikä maali. Unohan naiset, ei niitä voi unohtaa. Nyt menee diipiksi, kun kello on 12. Naiset on erittäin tärkeät. Kanada 3-2. Okei. Eli nyt... All right. Okei, eli sitten on tulossa tsekki vastaan. Jos hävitään ja voitolla Ruotsi. Mä en posi. Tässä on vähän semmonen fiilis, että me voitetaan tätä peliä. Mut kyllä tää aika 50-50 on, että... Kumpi tekee enemmän maaleja tässä pelissä, voittaa ottelun. Tämä kaveri on jo avannut pistesadonsa ja pelaa nyt suurella itseluottamuksella. Se oli Barkov. Miksi streamasta chatille peliä? Ei pysty, ei saa. Copyrightit paukku. MP Frisbee golfi. Mun mielestä se perällä sanoo aika hyvin siinä Gamblers-kästissä. Se on mökkipeli. Tuleeko näistä koosteita? TikTokkiin tulee aina jokaisesta pelistä, mutta ei muut. Ei tubeentu enää koosteet näistä peleistä. Ei mee. Hyvä. Hei! No, vähän roikuttiin. Ehkä vähän kotikatsomuhuuto. Tässä pitää tehdä aika selkeä rike, että tulee boksi. Tuomarilla on kyllä selkeä linja, että nyt ei kauhean pienestä nimittäin vihellellä. Ja sveitsiläiset seisoo. Mä oon kyllä syttynyt meiningille tässä pelissä. Ja Barkov. Ostaa ite vaan. Ja painetta. Anna vitsi kun Barkov olisi saanut. Ja Pulju antaa niittiin loppuun asti. Nyt on hyvä pöhinä. Nyt on vähän kiire. Hienoa. Loistava Vaakanaiselta. Hieno Heleniukselta. Ja nyt Barkov saa riiston täältä. Just näin. Barkov kyllä voittaa nää. Nyt mikenkään pikku. Mikke on ollut hiljainen tänään. Mikke on ollut tosi hiljainen tänään. Come on Mikke nyt. Hieno Heinolalta. No, pysy kiekko. Hieno. Ja maalille vaan, just näin. Nyt on Lundell ykkösen kanssa. Hyvä mylly käynnissä. Ja Heinola. Anna mennä vaan. Ui vitsi verkko heilu väärät puolelta vaan.
Ja sit on kiire. Lehtonen vähän seisovilla taas. Lehtoselta on jalka ei kyllä enää riitä oikein. Vitsi mä fiilaan tota Jokistoa. Jokinen antaa suoran palautteen. Heille jos roiskii päätyy, niin ei, turha ratkaisu. Oltais voitu ottaa kiekkokontrolli, just näin. Mä en kyllä nyt muista niinku parempaa suomalaista kommentaattoria niinku maajoukkuepeleissä. Tai ylipäätään niinku suomalaista parempaa kommentaattoria jääkiekkoa kuin Jussi Jokinen. Ei kukaan muu osaa noin fiksusti niinku jatkuvasti heittää niinku ihan pelin päällä olevia kommentteja. Siis aivan jatkuvasti. Ja puhuu niinku joka kerta asiaa. Ainakin niinku omasta mielestä. Että. Olisiko Ahon paita arvontaisi 2 pelaajaa tekee hatu? Ahon paita ei ole menossa arvontaa. Siis se on, mä oon ite nähnyt, kun Aho laittaa vierestä dimbari. Se ei ole, niinku, ei ole mahdollista, että se menee. Mut McKinnon voi mennä. Ai katsomasta näkee ilmaiseksi. Näkeekö katsomasta ilmaiseksi? Okei. Olisiko Eki ja Kasimir Kaskisuo kollabi? No siis jos se olisi Suomessa ollut vähän pidempään, niin olisi voinut olla kyllä mahdollista. Mut nyt se ilmeisesti Jokipoikien soppari purettiin, eikö niin? Vai siellä oli 1+1? Se ei, mä ainakin olettanut, että se ei jatka enää Suomessa. Kaskisuo vai Vehviläinen? Kyllä Vehviläinen on parempi. No joo. No nykynäytöillä joo. Kaskisuo Primes oli parempi, mutta sillä on ollut vähän vaikeat noin viime kauden. Jokinen on tosi hyvä asiantuntija tuohon selostajan rinnalle. En usko, että olisi hyvä sooloselostaja. Joo, ei siis Jokinen mikään selostaja ole. Totta kai. Siis selostaja ja kommentaattori ihan eri asia. Siis aivan eri asia. Mutta nimenomaan tuohon kommentaattori, että se voi itse rauhassa katsoa peliä. Ja sitten sillä tulee kerran minuutissa, kerran 2 minuutissa. Yleensä tosi hyvä pointti aina, mitä tapahtuu. Mä dikkaan ihan niin kuin, todella paljon. Kun ei mun mielestä, mä oon sitä mieltä, että kyllä selostaja vähän pitää ymmärtää lajista. Mutta mun mielestä selostaja enemmän, tiedätkö, Mertsi on täydellinen esimerkki siitä, että niin kuin, luo sitä fiilistä. Luo sitä fiilistä, tiedätkö. Ja sitten tunnelmaa ja kommentaattori on se, joka tulee heittää ne analyysit. Tietenkin sitten esim. Suomalaislähetyksissä usein, kun on, nyt on muuten paljon tilaa. Hyvä torjunta, Annus, kamo. Niin usein, kun on vaikka NHL-peleissä on yksi, tiedäksä, kommentaattori, selostaja, niin sitten sun pitää just Nuutti, Vihtilä, tää Mäkinen, niin sitten sun pitää vähän, tiedäksä, osaa molempia, kun sä oot yksin siellä. Hei, älkää spämmikö samoja kommentteja. Ei jaksa. Kuka on paras selostaja? Nyt tulee villi teille. Mä puhuin tästä viime livessäkin, mutta Niki Juusela. Mä rakastan Nikiä. Nikis on tunnelma. Mä siis katon formuloit ite Viaplaylta. Siis ja se oli silloin, mä muistan se veti silloin 10 vuotta sitten Suomen lätkäselostuksiakin. Futiksessa vetänyt aikoinaan. Niki on täydellinen esimerkki siihen. Ei kukaan suomalainen selostaja saa tällä hetkellä mun mielestä yhtä hyvää tunnelmaa urheiluun kuin Niki Juusela. Se on vähän hönö välillä. Mutta sen takia se tarvitsee sitten analystin viereen. Tiedätkö eikä, että Mertarta selostaa yleisurheilua? Kyllä. Kyllä, siinähän se on loistava ollut kanssa aina.
Lätkässä mun lempi semmonen, jos pitäisi vaan yksi olla, selostaja-analysti, niin se olisi niinku Alkio sit. Aggregate on kyllä, se on vilkas kaveri. Vaarallinen. 7 minuuttia. Kummallekaan ei mitään väliä, että meneekö tää jatkoajalle. Voittaja voittaa lohkon joka tapauksessa. Ei sillä pisteellä ei tee kukaan mitään. Virkkunen on paras. No Virkkunen on hyvä kans. Virkkunen vaan selostaa tiedätkö, pelkästään lajia, mitä mä en niin paljon seuraa. Mut joo, just niinku Virkkunen on ihan super. Mä dikkaan just ihan sikaa semmosesta Virkkusesta, semmosesta, tiedätkö, Juuselasta. Mertsi Primis. Se on niinku mulle niinku se selostaja. Siitä mä sytyn niinku peliin, että niinku selostajakin syttyy. Reaktiolla huutaa, tiedätkö, nauttii, tiedätkö, eläytyy. Mielestäni silloin, siis Juusela oli aivan sairas silloin 16 junnukisoissa. Se ihan älytöntä. Silloin se on tainnut, ei se ole sen jälkeen tainnut selostakaan lätkää. Sateri ja Sorjunen kanssa hyviä, kyllä. Suomessahan on tosi hyvä taso niinku selostajissa ylipäätään. Tosi paljon hyviä, että ei niinku... Niistä ei ole kyllä pulaa. Sitten jotkut on semmosia, että mieluummin kuuntelisi Mutella. Tai no, niin, Saukkonen eikä aina. Kun sulla ei ole niinku... Sit kun sä et oikein ihan hirveästi tiedä lajista, ja sit kun sulla ei ole fiilistä, niin sit niinku... Mitä siellä pöydällä on sen jälkeen enää? Bring something on the table! Hieno Mikeltä. No niin, ja Barkov, onko hattu? Hieno jättö, Helenius! Oisko voinut Helenius jakaa vielä? Siitä olisi pelimies jakanut Barkoville puoltyhjiin takikselle vielä. Siis olihan se, joo, oli, ja siis kun Jusa on varmaan 3 kertaa tässä pelissä sanonut sama asia, mitä mä niinku sanoin heti jälkeen. Jusakin tietää, että siitä olisi pelimies laittanut. Se oli siis hyvällä tontilla, oli Helenius, kyllä. Ehdottomasti, mutta siitä olisi pelimies laitanut takiksen vielä. Nyt on hyvä vaihto ykköseltä taas. Ykkönen saa kyllä hyvin nyt painetta. Hyvä liiket. Vähän nyt Lundelin pitäisi liikkua tuolta maaliin, ja nyt se meni vähän kauemmas. Hieno mylly. Come on, väsytetään Sveitsi, just näin. Kiekko liikkeelle, miehet liikkuu. Hieno, ja vaihdetaan kiekon kanssa. Upeeta nähdään. Onko kohta häkissä? Nyt on hyvä vaihto. Saadaan vaan freshit jalat tänne, sveitsiläiset hapoilla. Ai että Puistola. Vitsi toi Puistola on ollut pehmeä tän turnaukseen. Siis on ollut niin pehmeä. Se ja Manninen on jotenkin paistanut silmää. Ei nyt niinku pelkästään huonoja juttuja. Kyllä Puistolakin kiekon kanssa välillä ihan ok. No mitä mä nyt jeesustelen täällä? Peliä Puistolaa. Perkele. Sä sikalöysää pelaamista tosi usein. Maria. Mun lemppari all-time veskari on Tuukka Rask. Noniin, onko pikku myllyy täällä? Arabilaiset selostajat parhaita.
No nekö niillä on kyllä sytyttävät, joo. Joskus olympialaiset piti laittaa mutelle, kun Kunnas ja Haapasalo sellaista. Oi. Onko Jussi sukua Ollille? Ei kai joo. Ei kai Jussi ja Olli ole sukua keskenään. Ei mun tietääkseni. Tekeekö Barkov hattutempu? Ois hieno. Ja hei, chattikin syttyis, hei. Kyllä te tiedätte, jos tulee hattutemppu, niin McKinnonin pelipaita jakoon. Se nyt pysyy tämän koko turnauksen. En mä jaksa sitä aina mainita, mutta täällä se komeilee. Mä oon jotenkin ärsyttänyt tää paita täällä seinällä viime aikoina. Tämmönen. Tää on niinku Colorado Reverse Retro. Tää on mun viimeisin pelipaita, minkä mä oon ostanut. Toi oli pari vuotta sitten. Muutama vuosi sitten toi Reverse Retro. Suoraan NHL Store Jenkeistä ostettu. Nykin reissulta. Noniin. Ja jatkuu. Chatti piiloon. 23-21 vedot. Ollut kyllä tiukka matsi. Etelä-amerikkalaista futissalaista. Just näin fiilistä. Mutta se on ehkä suomalaisilla usein. Mun mielestä just suomalaisilla siis voisi jollain olla niinku tarpeeksi niinku enemmän tunnettakin. Mutta siis se, jokaisella on se oma tyyli. Ehkä siis Suomen kulttuuri on muutenkin semmoinen, että ollaan niinku aika rauhallisia, vähän hiljaisia, tiiäks, silleen. Ja jotkuthan tykkää semmoista vähän rauhallisemmasta selostuksesta. Mä ite tykkään sit Juusela stylesta. Ai, ja Mikko Lehtonen, siinäkin on kyllä mies, joka välillä... Siis taas turnauksessa on ollut ihan hyvä, mutta tässä pelissä niin virheitä on kyllä tullut Lehtosella. Ja neuvotellaan... Mitä täällä nyt? 2. Mihin paikkaan? Nää on näitä niin sanottuja pieniä asioita, pieniä ja isoja asioita, mitkä ratkaisee lätkämatsit. Jääkiekko on virheiden peli, ja kumpi tekee vähemmän virheitä, niin todella usein voittaa nämä tietyt nämä matsit. Miksiköhän sitä neuvoteltiin noin pitkään? Sehän meni niinku aivan suoraan yli. Niin, räty osui, joo. Oho. Okei, hei, mutta sitten AV on ollut hyvää. AV on ollut ihan loistavaa, mutta voidaanko me nyt joka AVta niinku tappaa sitten tässä turnauksessa? Onko sekään nyt sitten realistista? Tarpeeksi kun antaa näitä YV-chancejakin, niin kyllä se sitten jossain vaiheessa. Saatiin pois, hyvä. Hyvä peli tää. Loistava. Viihdyttävä matsi. No niin, Sveitsi sai myllyn pyöri. Minuutti 15 jää jäljellä, olipa hieno maali. Joo, ei me voida joka AV tappaa oikeasti. Mikko Lehtoselle 3 lammasta tästä. Niin, virheiden peli. Et sä voi antaa noin ilmasta YVtä. Jossain vaiheessa Sveitsin tasoinen jengi tekee vaan noista. Oi perkelee. Hei, mikä tää nyt oikein on? Häh? Joo, ei kyllä. Keskusta Apposen auki. Se oli ladovet niin auki kuin ollaan ja voi, mutta oli hyvin pelattu Sveitsiltä. Joo, ei sitä ei kyllä kukaan veskata kiinni. Noniin, ei mitään hei. Sitten pitäisi tasoittaa. Riittääkö vielä?
Heinolla on muuten vieläkin maas tuolla. Vihelletäänkö? Vihelletään. Noniin. Mitä? Ja Heinola, anna vaan! Anna sitä hyvää! Haetaan asetelmia sinne finaaliin. Saat. Jaa. Täällä... Sinä turpa kiinni nyt! Eli mitä täällä tapahtuu? No kyllä tosta kyllä tosta boksin vois antaa. Miten tosta ei vihelletty? Ei haloo! Miten tosta ei vihelletty? Poikkari selästä metri irti laidasta. Mistä täällä on erotuomari tarkkailija? Siis mitä helvettiä? Miten tosta ei vihelletty? Ei mut ihan oikeesti. Siis aivan selkeä jäähy. Pendo, mä en puhu sille tuomarille. Mä en kestä, että tosta ei tullut jäähyä tosta niitistä. Ihan oikeesti. Tuomari! Tuu tänne näin. Miten toi ei oo jäähy? Sveitsissä pelataan, kauhean huutokonsertti, kauhean paine. Niin, no mut siis ei... Mä ymmärrän, että tässä on annettu kyllä pelata. Mutta ei kyllä paljon selkeämpää niinku laitataklasta oo. Ei mitään, Pulju käy tekee. Oisko Manninen? Edelleen mun mielestä yksi Suomen niinku... Onko se näkymätön oikea sana? Pelaajia, joita mä olisin ottanut paljon enemmän tässä turnauksessa tähän asti. Hieno Manninen, hyvä pito. No niin, mylly pyörii nyt. Just näin, hienoa. Ja Barkoville hattu nyt. Ja siellä on, ei. Annunen pois. Ja Mikke laittaa suoraan. Mikke on ollut kyllä heikko jotenkin tämän peli. Pari ihan hyvää myllyä, mutta paljon noista menetyksiäkin. Ei mene siitä. Ei mene siitä Berralle. No, täällä on hyvä, siis hyvin tunteet kuumenee. Kyllä tässä on kaksi henkiä, jotka tietää, että voi pelaa muuten aikaisemminkin, myöhemminkin tässä turnauksessa. Hetkinen! Ja edelleen jatkuu. Barkovkin tanssimassa siellä. Hetkinen! Vedä Barkko päin näköön. Oi. Tuu tänne näin. Mä en ole ikinä ollut Barkovia myllyissä mukana. I wanna know if you be my girl. Come on Barkov nyt, kiekkohäkki. Yleisö siis räjähtäisi, jos tulisi maali nyt. Yleisö räjähtäisi. Come on. Big boys need to be big boys. Tarvitaan aloitusvoitto. Barkov hoitaa nää. Ai hävis, perkele. Ai. Se on siellä. Loistava Heinola. Maltti Heinola. Hyvä. Loistava. Ja toinen puoli, just näin. No niin, let's go.
Olympialaiskin tasoitettiin ilman veskari. Helenius. Miten tuo? Pikku lanteella. Hyvä haku. Ja maalille vaan. Ei. No joo. Ei ehkä sinä rällä ylös kuitenkaan, mutta... Nyt sveitsiläiset hiljaiseksi. Jep, olis paikka. Tärkeä aloitus. Nyt pitää Barkovin voittaa tää aloitus, hei. Otetaan aika lisää, joo. Huhhuh. Mikä kuvio keksitään? Meillä on Heinola, Helenius, Lundell, Hämeenaho, Barkov ja Granlundi. Joo. Mä tykkään. 2 raitin kutia, hyvät vedot siellä. 1 pakki vaan. Käy järkeä. Kyllä vähän haisee hei, että tässä voi vielä tasoitus tulla. Mulla on ihan luottavainen fiilis kyllä. Kato, Barkko piirtää taululle siellä, mitä pitää tehdä. Näytti sormeli jotain. Mä teen tuolta. Noniin, tärkeä aloitus. Alexander Barkov, hattuteppu ja peli tasoihin. Okei, Helenius aloittaa nyt. Pelin tärkeä aloitus. Pudota nyt se kiekko. Herran jumalaa. Noniin. Jes, iso voitto. Kamo Helenius. Voi helvetti Heinolaa. Missä on maltti? Missä on maltti? Noniin. Mutta ei mitään hei. Playoffin ratkaistaan sit mestaruudet. Kanada nyt pitää voittaa sit semeissä. Norja tulee vastaan puolivälierässä. Puolivälierä nyt pitää hoitaa, se on ihan selkeä, mutta se on sitten Kanada todennäköisesti semeissä ja Sveitsi, eikä Sveitsi tule finaalissa uudestaan. Ei vitsi, meidän pakko hiljata toi Sveitsi yleensä jossain vaiheessa tässä turnauksessa. Ei, mutta siis mitä tää Heinola duunaa? Siis, ei ollut mitään toimitusuhkaa, ei ollut linjaa. Takas vaan sinne ränniin se kiekko. Tai yrittää vähän luoda tilaa itselleen. Ihan siis turha toimari tosta viivalta. Vitsi mua ärsyttää toi kotiyleisö. Ai chatti. Okei, nyt meni no onks sillä, eikä tuolla ajalla nyt enää. Ellei nyt vielä tapahdu jotain ihmeellistä, mutta kyllä tää peli taitaa olla aika lailla siinä. Otas toi tulostaulu pois. Annetaanko pikku niitti? Tässä ei edes kyllä tunteet tässä matsissa. Ei ottaa pakko näitä jengiä on kohdata vielä. Siis Sveitsiin vastaan finaali olisi ihan käsittämätön. Tässä on jotenkin taustalla se olympiapelikin. Siis molemmin puolin, mutta varsinkin Sveitsin puolelta, niillä on niin paljon samoja pelaajia. Kotikisat. Ai että, Sveitsi rupesi jotenkin ärsyttää mua. Chatti, mitä mieltä pelistä? Oli ylivoimasti viihdyttävin peli, mitä me ollaan käyty tässä turnauksessa. Se on ihan selkeä. Me pelattiin 2 viimeistä erää tosi hyvin. Mä olin tyytyväinen 2 viimeiseen erään. Edelleen on pelaajien joukko ja sieltä mä haluaisin nähdä enemmän. Puistola heikko tänään. Lehtonen oli aivan katastrofi. 3 leijonaa. Se vika jäähy nyt oli kaiken huippu, mutta muutenkin sitä ohitettiin 1v1 tilanteessa koko päivä. Mannisesta pitää saada enemmän irti.
Helenius oli ihan freshi tänään. Mikke ihan perus ok. Ehkä voitais saada siitäkin enemmän. Lundell tosi näkymätön. Mutta meillä on edelleen 4 hyvää kenttää. Annunen. Tokamaali otettavissa muuten puhtaat paperit. Annunen aloittaa meillä puolivälierä. Norja tulee vastaan jo. Norja tulee... Mitä? Ei kun sori, joo, Tsekki tulee vastaan. Ei kun niin, joo, kyllä. No, joo, sori. Tsekin olisi pitänyt voittaa Kanadan, niin sitten olisi tullut Norja. Niin Tsekki vastaan puolivälierässä. Okei, chatti, mitä mieltä tästä? Sitten Tsekki on ollut tosi epätasainen tässä turnauksessa. Parhaimmillaan ihan hyvä, näyttänyt hyvältä se peli, mutta sitten tosiaan Norjalle se 4-1 tappio eilen, ja Norja oli oikeasti muista selkeästi parempi siinä matsissa. Katoin sitä peliä. Tsekkiä ei kyllä voiteta. Voitetaan. Ei helpolla tuu, mutta kyllä Sveitsi on ihan eri levelillä kuin Tsekki. Kuka on meidän paras pelaaja? Ei kun niin on totta kai Barkov. Herra jumala. Olisi alun perin pitänyt Korpisalo maali, se pitäisi sitä ykkösveskana. Siis veskari nyt on aivan väärä ihminen, niin ketä katsoo tässä. Että. Ei tääkään nyt niinku katastrofipeli ollut. Vähän enemmän hereillä alussa ja näin, mutta me tehtiin nyt homma itsellemme vaikeaksi. Erittäin todennäköisesti, ellei tule yllätyksiä, niin meidän pitää voittaa Kanada semeissä ja Sveitsi finaalissa. Et ei tule helpolla nyt. Tai no ei se nyt, ei MM-kulta ikinä tule helpolla, mutta nyt mennään vaikeamman kautta. Tsekki puolivälierä, Kanada semifinaali ja Sveitsi finaali. Paskapeli, 7/10. Munkin mielestä oli 7/10 peli. Se me pelattiin hyvää jengiä vasta. Ei tää ollut mikään, tiiäksä, 4/10 peli. Ei ollut mikään täys paska. Pari yksilövirhet. Vähän huolimattomuut. Siitähän se on. Seeprat päätti ratkaista. Joo, tuomarit oli, se että me ei olisi pitänyt päästä YVlle siinä lopussa vielä. Mikke ei vakuuttanut. Joo, samaa mieltä. Mikke ei vakuuttanut. Pakista oli vähän paska tänään. Jep, vähän toi avauspelaaminen. Siis Sveitsi tulee kovaa päälle, niin kuin tulee Kanadakin, niin kuin tulee jenkitkin, nuo Pohjois-Amerikan jenkit. Vähän vaikeat välillä avauspelaamisessa, mutta ihan ok me ruvettiin handlaa sitä se ihan alun jälkeen. Kiitos sekin livessä nähdään tsekkipelissä. Jep. Tää oli eka oikea jääkiekkopeli. Jep, mulla ainakin tuli ihan eri fiilis tästä pelistä nyt kuin edellisestä. Tää ei ollut vaan semmonen, että vähän naureskellaan ja läpsytellään ja tiiäks. Tässä niinku piti ihan pelatakin ja vähän katsoa tätä peliä. Alussa oltiin liian unes. Jep. Miksi jengi niin negatiivinen? Niin en mä tiedä. En mä samaa mieltä. Ehkä tässä nyt meni monelle se niinku se ilmapallo vähän boksahti, että ei nyt ollakaan voittamattomia, tiiäksä. Vaikka onkin Markkovin kisoissa hyvä jengi ja näin. Mut kyllä Sveitsi pitää hoitaa myöhemmin tässä turnauksessa. Mestaruus maistuu paremmalta kuin vaikeampi tehdä finaali. Jep. Ei voi sanoa mun mielestä, että Mikke ei vakuuta, jos aina kun ykköskenttäkentällä niin Suomi pyörittää peliä. Siis ykkönen oli hyvä. Ykkönen oli ihan jees. Siis Mikke ihan ok. Ei Mikke huonoa peliä pelannut, mutta Mikestä voisi saada enemmän irti. Ehdottomasti Mikestä voisi saada enemmän irti. Ei tässä ole mitään hätää vielä. Jep. Okei, viimeisiä kommentteja vielä, niin sitten mäkin menen sängyn kanssa nukkumaan. Ja Tsekkiä vastaan torstaina. Very interesting. Jos joku väittää, että Tsekki on parempi kuin tuo Ruotsi, puhuu hän palturia. Mun mielestä Tsekki ja Ruotsi on erittäin samantasoisia. Tämän turnauksen perusteella. Ruotsi on huonommillaan pelannut huonommin, mutta